Ja ensimmäinen kysymys kuuluukin, mistä asiasta olette ilahtuneet viimeisen viikon aikana? Ja aloitetaan heti tästä. Jussi Halla-aho, olkaa hyvä. Pelkäsinkin joutuvani ensimmäisenä vastaamaan tähän kysymykseen. No, tahti on kiihtynyt ja vaalitapahtumia on ollut paljon ja itseäni on ilahduttanut se, että nuoria ihmisiä, sekä juuri äänestysikään tulleita, että vielä sitä nuorempiakin ihmisiä on ollut todella paljon vaalitapahtumissa. Hyvä. Ja sitten? Kaksi asiaa oikeastaan on ollut semmoisia positiivisia asioita. Yksi, jonka Jussikin mainitsi, että tilaisuuksissa kouluissa on ollut aivan mahtava tunnelma. Olin tänään Kalevan lukiossa ja aivan hurja menoja, hyviä kysymyksiä ja nuoret on kiinnostunut politiikasta. Ja sitten DJ Peksi keikoille tulee paljon väkeä. No, vähän samalla linjalla on nyt valitettavasti tässä kiinni kysymyksessä, koska muakin on ilahduttanut kaikki kohtaamiset ja se, että vaikuttaa siltä, että ihmisiä tosiaan kiinnostaa erittäin paljon nämä kysymykset, mitä nyt käsitellään. Erityisesti tänään ilahdutti se, että mulla oli vaalitilaisuus Hervannassa, Varjobaarissa nimisessä pubissa kello 14.30. Ja mä ajattelin, että mitä tästä tulee. Kovin moni ei välttämättä mene puhumaan politiikkaa pubiin kello 14.30. Mutta se oli ihan täynnä. Siellä oli paljon ihmisiä, paljon hervantalaisia ja erittäin hyviä keskusteluja. Hyvä. No, mä olin valinnut semmoisen baarin kuin Jalmari tänään. Että mä olin siellä Kangasalalla ja se oli tupaten täynnä kanssa. Ja siellä oli kaksi Jalmaria, se baarin pitäjä ja sitten minä. Ja siellä oli hyvä meno päällä. Muuten niin jäi lumihankkeen kiinni ja ekaksi aamulla en meinannut kerätä sinne. En saanut autoa, piti koko suku hakea, työntää sitä. Niin ihan kiva päivä oli. Oikein mainio viikko ja kiva päivä tänään Pirkanmaalla. Kiertänyt Sastamalan, Ikallisen, Nokian, Kangasalan ja Tampereen Mansen keskustorin. Mukava tutina, oikein hyvä vire kampanjassa ja paljon ihmisiä tilaisuuksissa. Kansan kautta koukataan. On ollut tosi hienoa kiertää eri puolilla Suomea ja ihmiset on tullut spontaanisti juttelemaan ja kertoneet, että on tehneet vaalikoneita ja ovat saaneet ykköseksi tai kakkoseksi meikäläistä ja haluavat äänestää. Ja sit tänään oli hienoa tavata Parkanossa, käytiin yhdellä tilalla, jossa oli juuri iso maatila, jossa oli juuri puoli tuntia aiemmin syntynyt vasikka. Ja siis kyllä, oli tosi hienoa kyllä käydä sitä elämäihmettä siinä katsomassa ja se oli tämän päivän ilahduttavi hetki. Mulle tuli mieleen tuosta Liin ja Jalliksen baaritarinoista mun vaimon edesmennyt isoäiti, joka oli maanviljelijä tuolla Essexissä. Hän tykkäsi naukkailla vähän viskipulloa aina keittiössä. Hän oli sellainen sanonta, if you don't have one before 11, you should have 11 before one. Ja mä en tiedä, Jallis ja Lii, päätikö toi teihin tänään. Sä kysyit, mistä on ilahtunut. Mä oon iloinen siitä, että se eilinen Ylen tentti on ohi. Joo, mä oon kyllä kollegojen kanssa samaa mieltä, että on tosi ihana ollut tavata ihmisiä ja paljon nuoria. Ja tänään Kangasalla oli poikkeuksellisen paljon nuoria tapaamassa, myöskin nuorisovaltuuston jäseniä ja hyviä keskusteluja. Musta se on kiva nähdä, että nuoria kiinnostaa politiikka. Mutta ehkä semmoinen huippukohta on ollut se, että mä sain sähköpostilla viestin Joensuusta, jossa yksi nainen on tehnyt mulle kannattajalaulun. Laula sen, eli please. Se on tämä, mä kuuntelen Tomppaa, niin se on tämä, mä kuuntelen Juttaa, mä kannatan Juttaa. Ja se oli siis oikeasti tosi hieno biisi, ja mä olin ihan liikuttunut siitä, että joku oli nähnyt sellaisen vaivaa, että sanottaa tällaisen biisin mua varten. Me vedetään se karaokena tai tentti päätteeksi. Joo, siis ensinnäkin hieno olla täällä Alma Materissa, niin samassa salissa, jossa 99 jännitti ihan kauheasti, kun otin vastaan parhaan väitöskirjan palkinnon sinä vuonna. Nyt ei jännitä yhtä paljon. Itse asiassa Suomen maan kiertäminen ja kansalaisten tapaaminen on ystävällisiä ihmisiä, ne on kiinnostuneita politiikasta. Oikeastaan yhtään negatiivista kohtaamista ei ole tällä viikolla eikä viimeisen kuuden kuukauden
aikana. Se on melkoinen juttu. Se valtaistaa. Illalla kyllä on tosi poikki ja väsynyt. Mutta seuraavana aamuna sitten toi, niin kuin tälläkin viikolla, toi poika, sen hymy, niin kyllä antaa voimia taas jatkamaan, jatkaa tätä matkaa. Eli on ollut upeaa tavata suomalaisia. Ainutlaatuinen ikkuna tähän yhteiskuntaan. En yhtään ihmettele, että jotkut on viihtynyt sen parissa vuosikymmenen. Hyvä, kiitos. Ilon lisäksi meillä on tänä iltana kolme teemaa. Presidentin rooli, ulkopolitiikka ja turvallisuus ja presidentti ja suomalaiset. Ja aloitetaan tästä ensimmäisestä teemasta, eli presidentin roolista. Tasavallan presidentin valtaoikeuksia on kavennettu aika pitkään, oikeastaan 80-luvun loppupuolelta lähtien, ja presidentin valtaa on jaettu eduskunnalle ja valtioneuvostolle. Mitä mieltä olette? Pitäisikö presidentin valtaoikeudet pitää nykytasolla, kasvattaa niitä nykyisestään vai vähentää nykyisestä? Myös lyhyet perustelut olisivat paikallaan. Kiitos. Aloitetaan tällä kertaa täältä reunasta. Jos suomalaisilta sitä kysytään, niin ihmiset tuntuvat olevan sen kasvattamisen puolella. Valtaoikeuksia halutaan keskittää. Ehkä se heijastelee tätä yleistä maailmanpoliittista tilannetta, huolta siitä, että asiat menisi hyvään suuntaan. Itse olen sitä mieltä, että tämä nykyinen perustuslaki ei sitä kannata ruveta availemaan. Yhteistoiminta on hyvä, joka liittyy suomalaiseen mielen luonteeseen. Eli tällä mennään. Presidentin valtaoikeudet vähän nousee, koska tulee uusia työkaluja, kuten NATO käyttö. Entä Jutta Urpilainen? Olen samaa mieltä, että mun mielestä valtaoikeudet on varsin kohdallaan ja en näe muutoksia tai tarvetta perustuslain muutoksiin. Mutta on hyvä huomata, että sen ohella, mitä perustuslaki ikään kuin antaa presidentille tehtäviä, joka on tietenkin hyvin pitkälle ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtajan tehtävä, niin presidentti on myöskin arvojohtaja. Hän on kansakunnan unilukkari, ainoa henkilö Suomessa, jonka ei tarvitse käyttää huutomerkkiä. Hänen äänensä ja mielipiteensä kuuluu kaikissa tilanteissa. Eli hänellä on myös sellaista arvovaltaa, henkistä johtajuutta, jota ei sitten suoraan sieltä perustuslaista anneta, vaan se tulee sen instituution ja aseman kautta. Aika samoilla linjoilla Mika ja Jutan kanssa puhun itse kolmesta roolista, joista kaksi on perustuslaista. Ensimmäinen ulkopolitiikka, toinen ylipäällikkyys ja kolmas arvojohtajuus. Ulkopolitiikassa tulee olemaan aika paljon työnsarkaa, koska me eletään tällä hetkellä laajempaa murroskohtaa. Ylipäällikkyys tulee myös muuttamaan muotoaan itse asiassa meidän NATO-jäsenyyden myötä. Ja vähän niin kuin Mika sanoi, että se omalla tavalla vähän laventaa ja jopa laajentaa tasavallan presidentin. Jos ei valtaoikeuksia, niin ainakin poliittista valtaa. Ja sitten arvojohtajuuspuoli, niin sehän on vähän sellainen, että sä et ikään kuin voi itseä sellaiseksi nimittää, vaan se pitää ansaita. Ja unilukkari mun mielestä on hyvä tapa. Presidentinhän pitää olla sellainen henkilö, joka ei ole oikealla vasemmalla, ei liberaali, ei konservatiivi, vaan on enemmän sellainen kuuntelija ja sitten tietyissä paikoissa iskee. Mutta peruspointti on yksinkertainen. Juuri tällä hetkellä en näe mitään tarvetta muuttaa valtaoikeuksia. Esa-ja. Joo, samalla linjoilla kollegoiden kanssa. Oikeastaan ainut asia, mitä ehkä kannattaa tässä miettiä, kun tämä NATO-jäsenyytemme tässä sitten etenee, että millä tavalla eduskunnan tiedonsaantioikeus varmistetaan ulko- ja turvallisuuspoliittisissa kysymyksissä, koska sitten hän, toivotaan, että sitä tehtävää ei presidentin tarvitse tai sitä valtaoikeutta käyttää, eli päättää sodasta ja rauhasta, ja se tapahtuu eduskunnan suostumuksella, ja silloin niin kuin ajattelen, että eduskunnan pitää olla aina tietoinen tärkeimmistä ulko- ja turvallisuuspoliittisista kehityskuluista. Ja nythän istuva tasavallan presidentti on oma-aloitteisesti pitänyt erittäin hyvin eduskunnan valiokuntia informoituna, kutsunut meitä puoluejohtajia säännöllisesti tapaamisiin, mutta tätä ei ole sinällänsä minnekään kirjattu. Ja tämä on ehkä sellainen, joka voitaisiin niin kuin varmistaa, että varmasti näin sitten jatkossakin tämä eduskunnan tiedonsaantioikeus tulee huolehdittua. Mutta valtaoikeudet sinällään, niin ne on ihan kohdillaan. Samaa mieltä pitkälti kollegoiden kanssa, eli presidentin valtaoikeudet ovat tällä hetkellä kohdallaan. Presidentillä on merkittävää valtaa nimenomaan ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, jota hän johtaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Enkä laita sinne kolmea pistettä väliin tauon merkiksi ja lisään vielä eduskunnan tukeen nojautuen.
Enemmän on itse asiassa käytännössä kehittämistarpeita kokonaisturvallisuuden kentällä, tavallaan kriisinkestävyyden kentällä, sillä harmaalla vyöhykkeellä, joka jää ulkopolitiikan ja sisäisen turvallisuuden väliin. Ja siellä mielestäni presidentin ja valtioneuvoston kannattaisi neuvotella uuden presidentin aloittaessa tämmöinen valtiojohtamisen yhteistyöasiakirja, jossa sovitaan päätössäännöistä, pelisäännöistä, jotta tiedetään, että kuka johtaa kriittisessä tilanteessa, nopeassa tilanteessa. Lisää vielä sen, että kyllä presidentin tulee olla myös kansakunnan unilukkari, arvojohtaja. Suomen perustuslakikin sanoo, että presidentin tulee kaikin voimin edistää Suomen kansan menestystä. Se ei ole pelkästään oikeus, vaan oikeastaan velvoitekin. Ja kyllä presidentin pitää olla myös terveen talouden puolesta puhuja, koska terve talous on niin olennainen osa turvallisuutta. Joo, tässä on monta kertaa puhuttu siitä, että tarvittaisiin joku sääntö tai joku presidentin ja eduskunnan välillä. Mun mielestä se toimii tällä hetkellä tosi hyvin, mutta siihen on tietysti yksi syy, että puolustusministeriön kokoomuksesta, ulkoministeriön kokoomuksesta, pääministeriön kokoomuksesta, presidenttien kokoomuksesta, niin kyllä kai se nyt toimii tällä hetkellä, mutta mä en näe mitään syytä, miksi se ei toimisi tulevaisuudessakin. Ja jos sä teet semmoisen säännön, että presidentti ja puhemies tai eduskunta kokoontuu kerran kuussa, niin sitten aletaan noudattaa semmoista. Ja presidentti on, Niinistö on hyvin hoitanut tämän. Hän tapaa valiokuntia, hän tapaa puoluejohtajia, hän tapaa pääministeriä, ulkoministeriä koko ajan. Mun mielestä tämä systeemi joustaa hyvin ja toimii hyvin, ja jos siihen tehdään jotain pykäliä ja sääntöjä, niin mä en usko, että se on yhtä hyvä. Mun mielestä pitäisi ehdottomasti nimenomaan lainsäädäntöön todeta tämä presidentin velvollisuus pitää eduskuntaa informoituneena, ja siitähän siinä on kyse. Ihan lainsäädäntöä tehdään sillä tarkkuudella, että sinne kirjataan kerran kuukaudessa tai joka toinen kuukausi, vaan kyse on velvollisuudesta huolehtia siitä, että eduskunta saa sen tiedon, mikä sen pitää saada. Ja kysehän on nimenomaan siitä, että se ei voi olla kiinni siitä, ollaanko kokoomuksen tilataksissa vaiko ei. No älä nyt. Eikä se voi olla kiinni presidentin hyvästä tahdosta, vaan oikeusvaltiossa totta kai näistä asioista pitää säätää laissa. Ja se on tärkeää myöskin siksi, koska eduskunnassa on edustettuna kaikki puolueet, myöskin ne, jotka eivät ole hallituksessa. Ja sitä kautta pystytään myöskin huolehtimaan toivon mukaan siitä, että meillä säilyy mahdollisimman laaja puoluepoliittinen yhteisymmärrys näistä ulko- ja turvallisuuspolitiikan isoista kysymyksistä. Muutoin pitäisin pääosin kyllä valtaoikeudet ennallaan. Mä oon itse sanonut, että tästä armahtamisoikeudesta olisin itse valmis luopumaan sekä joitakin nimitysoikeuksia tarkastelemaan, mutta jos me puhutaan tästä ulko- ja turvallisuuspolitiikan työnjaosta ja miten siitä on säädetty, niin minun mielestäni se on myöskin tällä hetkellä hyvällä tolalla. Meillä on usein käyty keskustelua siitä menneisyydessä, että tarvitaanko erillistä presidenttiä ollenkaan, vai voisiko pääministeri niin kuin joissakin maissa hoitaa myös ulkopolitiikan. Ja mietin sitä usein edellisellä hallituskaudella, kun oli koronakriisi, Venäjän hyökkäys Ukrainaan, meidän NATO-jäsenyyden hakeminen, miten tarpeellinen se oli, että meillä oli yksi toimija, tasavallan presidentti, joka miettii ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa kokopäiväisesti. Ja pääministerillä on kyllä aika paljon muita murheita. Ulkopolitiikkaa tehdään myös Euroopan unionissa, esimerkiksi Venäjä-sanktiot ja se, että pystyttiin aseita toimittamaan Ukrainalle, Euroopan rauhanrahasto ja muuta olivat EU-päätöksiä. Ja siinä tietysti tulee tämä koordinaatio, miten valtioneuvosto ja presidentin välillä tämä menee. Ja tekisin kyllä tämän saman lainmuutoksen, josta tässä puhuttiin, tässä eduskunnan informoinnista. Koska jos valtioneuvosto ja presidentti on eri mieltä, eduskunta nousee kirkon harjalle ja päättää, mitä linjaa vedetään. Ja silloin eduskunnan täytyy olla ihan minusta perustuslain mukaankin jatkuvasti informoitu. Presidentti Niinistö on hoitanut hyvin tätä tehtävää, mutta sitä, se ei saa jäädä niin kuin harrastuksen varaan, eikä sen varaan, haluaako presidentti informoida vai ei. Ja sitten kolmantena asiana on tämä ylipäällikkyyskysymys, ja minusta näissä olosuhteissa, missä nyt ollaan, on erittäin tärkeää, että meillä on toimiva järjestelmä, jossa presidentti on ylipäällikkönä. Absoluuttisen oikea vastaus siihen, millaiset presidentin valtaoikeuksien pitäisi olla, tai mikä pitäisi olla työnjako hallituksen, presidentin ja eduskunnan välillä, ei varmaankaan ole. Länsimaisten demokratioidenkin joukossa valtion päämiehen tehtävä tai rooli vaihtelee toimeenpanovallan johtajasta puhtaasti seremoniaalisiin hahmoihin, ja kaikenlaiset järjestelyt toimivat.
yleinen suuntaus länsimaissa on ollut kohti lisääntyvää parlamentarismia ja valtionpäämiehen valtaoikeuksien riisumista. Ja Suomessakin tämä trendi on vuosikymmenten saatossa oikeastaan Kekkosen ajoista lähtien tai Koiviston ajoista lähtien ollut nähtävissä, mutta todennäköisesti tällaiset maailmanpolitiikassa ja turvallisuuspolitiikassa vaikeat ajat hiukan hillitsevät niitä muutospaineita, joita kansalaisten suunnalta tulee. Ja ainakin oma kokemukseni ja uskomukseni on se, että riippumatta siitä, miten presidentin valtaoikeudet on perustuslaissa rajattu, niin kansalaiset näkevät tämän instituution kuitenkin huomattavan paljon laajempana ja odottavat, että tasavallan presidentti puheenvuoroissaan ottaa kantaa myös sellaisiin kysymyksiin, jotka eivät suoranaisesti hänen tontilleen perustuslain mukaan kuulu. Hyvä. Presidentin roolista sisäpolitiikassa on ollut aika ajoin keskustelua teistä. Nyt kukaan ei vaikuttanut siltä, että hirveästi sinne tontille haluttaisiin pyrkiä. Mutta vaikeina aikoina, mitä tässä nyt on viime vuosina ollut, kriisejä erilaisia, on huomattu, että se presidentin ja valtioneuvoston yhteistyön sujuvuuden merkitys on aika suuri. Ja mitä mieltä olette? Pitäisikö presidentillä olla siellä sisäpolitiikankin puolella valtaa ja minkälaista ja miksi? Aloitetaan tällä kertaa keskeltä ja lyhyitä vastauksia. Kiitos. Olli Rehn. Oikeastaan äskeisessä puheenvuorossani totesin, että presidentin tulee olla arvojohtaja, vaikka Alex sanoi ihan oikein siitä, että sellaiseksi ei julistauduta, vaan sen aseman voi ansaita painavilla punnituilla puheenvuoroilla kansakunnan isoista kysymyksistä. Mutta mihinkään yksityiskohtiin ei presidentin tietysti pidä mennä, eli sisäpolitiikka kuuluu, talouspolitiikka kuuluu, työmarkkinapolitiikka kuuluu hallitukselle ja työmarkkinajärjestöille. Presidentin tehtävä tällaisessa tilanteessa on mielestäni, oltiin Aleksin kanssa 2015-16 pakolaiskriisin aikana TP-UTVAN, eli tasavallan presidentin johtaman hallituksen ulko- ja tulospoliittisen ministerivaliokunnan jäseniä, ja nähtiin, miten sitä käytettiin nyrkkinä silloin. Sisäministeri ei kuulu siihen vakituisena jäsenenä. No. Olen sitä mieltä, että sisäministeri pitäisi olla pysyvä jäsen tuossa TP-UTVAssa, koska niin moni asia tänä päivänä ulottuu ulkopolitiikasta aina sisäiseen turvallisuuteen, ja silloin sisäministerin ja koko sen hallinnon alan pitäisi olla mukana tuossa valmistelussa ja päätöksenteossa. Jutta Urpilainen seuraavaksi. Mä oikeastaan ajattelen niin, että jos ajatellaan, että tasavallan presidentti on yhteiskunnan tai kansakunnan unilukkari, niin silloin on aika vaikea niin kuin eksplisiittisesti vetää sitä rajaa, että mihin asioihin hän voi ottaa kantaa ja mihin ei. Mulla on muutama esimerkki. Ensimmäinen on tietenkin tämä työmarkkinatilanne. Että jos me ajatellaan, että me ollaan, eletään yhteiskunnassa, jossa perinteisesti asioista on pystytty sopimaan. Ja se on ollut tavallaan niin kuin osa, se on vähän niin kuin suomalainen osa meidän DNAta, että me sovitaan asioista, pannaan yhteen etu oman edun edelle. Ja jos tilanne kärjistyy ja me nähdään, että aidosti meillä on tulossa paljon työtaisteluita ja vastakkainasettelu kiihtyy, niin siinä tilanteessa mun mielestä arvojohtajuutta on se, että presidentti vetoaa sopimisen puolesta ja puhuu sen puolesta, että voisimmeko vielä yrittää yhdessä neuvotella, ottamatta kantaa yksityiskohtiin. Tai toinen esimerkki vähän nykyisen tasavallan presidentti Niinistön kannustamana. Hänhän halusi luoda talouspolitiikkaan tällaista pitkäjänteisyyttä, yliparlamentaarista, ylivaalikautista ohjelmaa. Niin mä itse näkisin, että esimerkiksi nämä nuorten mielenterveysongelmat, nuorten hyvinvointi, jos joka kolmas suomalainen nuori kärsii mielenterveysongelmista ja kokee, ettei saa apua riittävän ajoissa, niin tämähän on inhimillinen haaste. Tämä on taloudellinen haaste, tämä on turvallisuushaaste ja tämä on tulevaisuushaaste. Jossain tämänkaltaisessa kysymyksessä mielestäni presidentti voisi hyvin esittää, että luodaan ylivaalikautinen parlamentaarinen yhteinen ohjelma, jolla nuorten hyvinvointi käännetään nousuun. Eli siinä mielessä se on niin kuin vaikea sanoa, että on eksplisiittisesti joku alue, johon arvojohtaja ei voi ottaa kantaa, mutta en tietenkään kannata sitä, että presidentti lähtisi puuttumaan budjettiesityksiin tai lainsäädäntöesityksiin. Pidetään hieman lyhyempinä puheenvuoron, niin keritään useampia teemoja. Essa ja seuraavaksi.
Joo, tällä hetkellä sisäministeri istuu TP-UTVassa ja se johtuu siitä, että siitä on tehty ihan tämmöinen erillinen päätös juurikin varmaan niiden kokemusten perusteella, mitä aiemmin kaudella oli kyllä. Koko kyllä, myöskin. Joo. Ja se perustuu siihen erilliseen se päätökseen. Ei ole valtioneuvoston ei, mutta se on erillinen päätös ja se juurikin tämän takia, että me on nähty se, että ei tänä päivänä sisäistä ja ulkoista turvallisuutta, niin ei siinä ole enää sellaista jakavaa linjaa, että mikä nyt kuuluu kummalle puolelle. Että siellä on paljon asioita, hybridivaikuttaminen, tällainen, jota niin kuin menee tämän rajan kahta puolta ja sen takia sisäministeri kuuluu sinne. Ja jos ajatellaan istuvaa tasavallan presidenttiä, niin hänhän on esimerkiksi näissä sisäiseen turvallisuuteen liittyvissä asioissa kannustanut hallituksia matkan varrella etenemään lainsäädäntöhankkeessa. Ja samalla tavalla talousasiat on ollut niitä ja sanoisin, että nämä on itselleni myös sellaisia asioita, että varmasti näitä haluaisin juurikin sillä tavalla, että ei yksittäisiin lakihankkeisiin puuttuen, vaan noin yleisellä tasolla. Ja lasten ja nuorten asia, muistelen, että Sauli Niinistö nosti ensimmäisellä kaudella vähän niin kuin etuajassa esille nämä lasten ja nuorten elämän haasteet. Ja sitten tietysti koronakauden jälkeen niin olemme kaikki olleet sitten tämän saman asian kanssa ja sama asia on noussut sitten yhteiskunnalliseen keskusteluun, että presidentti olisi hyvä pyrkiä niin kuin jonkun verran aistimaan myöskin, että minkälaisia virtauksia yhteiskunnassa on ja vähän pyrkiä niitä jo tuomaan niin kuin siihen keskusteluun ennen kuin esimerkiksi erilaiset ongelmat on käsissä. Sitten Stubb ja seuraavaksi Aaltola. Joo, ehkä mä peesaan vähän Pekkaa siitä, mitä hän sanoi aikaisemmin. Musta se esimerkki, jonka hän käytti edellisestä kaudesta, oli hyvä, minkä takia tasavallan presidentin perustehtävä kuitenkin on ulkopolitiikan johtaminen ja ylipäällikkyys. Sen arvojohtajuuden, voisiko sen ehkä muotoilla sitten jotenkin niin, että tasavallan presidentti on politiikan yläpuolella, mutta kansan keskellä. Eli se toisi siihen niin kuin sellaisen, koska ongelma on se, että jos tasavallan presidentti rupeaa liian yksityiskohtaisesti, just niin kuin Jutta sanoi, niin menemään yksityiskohtiin, niin silloinhan jollain tavalla tulee osaksi sitä sisäpoliittista peliä. Mun mielestä tasavallan presidentti ei pidä sitä tehdä. Hänen pitää omalla tavallaan olla ideologiton. Ilman puoluekirjaa ja niin edespäin. Eli vain tiukoissa kohdissa. Odotan yksi esimerkki tältä kesältä, kun rasismikeskustelu kävi tosi vaikeana. Niin silloinhan tasavallan presidentti omalla tavallaan niin kuin löi nyrkkiä pöytään ja sanoi, että nyt tämä täytyy loppua, että toista ihmistä ei voi sanoa näin. Ja se oli sinällään itseisarvo. Se ei ollut sisäpolitiikkaan puuttumista, vaan se oli nimenomaan sitä, että oltiin politiikan yläpuolella ja mentiin sinne keskelle. Eli pysyisin poissa sisäpolitiikasta, keskittyisin ulkopolitiikkaan, mutta tiukoissa paikoissa niin olisin toivon mukaan yhdistävä tekijä. No hyvä muotoilu, tuo ei vasemmalla, ei oikealla, vaan keskellä. Keskeltä läpi. Nyt mennään tänne reunaan, eli onko se nyt sitten yleisöstä katsottuna oikealla, eli Mika Aaltola seuraavaksi. Joo, siis hyvin tärkeitä pointteja. Jos keskeiset tahot yhteiskunnassa ei pidä huolta yhteisestä jaetuista arvoista, niin silloin kyllä presidentin kannattaa asioihin puuttua ja tilanteet saattaa vaihdella ja ne tahot, jotka tavallaan ei osallistu niihin yhteisiin talkoisiin, ne myös vaihtelevat. Eli tuo on se, mikä arvojohtajan ja unilukkarin rooliin liittyy myös sisäpolitiikka. Toinen asia, jonka haluan tuoda esiin, on se, että nykyturvallisuusympäristö ja puolustusympäristö on hyvin laaja. Ja siihen liittyy joukko kysymyksiä, jotka on äärimmäisen sisäisiä. Puhutaan hybridivaikuttamisesta, disinformaatiosta. Ja ne asiat pitäisi hoitaa kollektiivisesti yhteistoiminnassa. Tämän lisäksi sitten presidentin pitää aina peräänkuuluttaa ylipäällikön roolissa sitä puolustuksen ääntä, huoltovarmuutta, joka liittyy siihen Suomen suojassa pitämiseen ja infrastruktuuria. Ja koska se on myös kansainvälispoliittinen kysymys, sen takia olen puhunut aina sitä Pohjolan linnoittamisen aloittamisesta. Siellä on kokonaisuus, jossa meidän pitäisi kehittää Pohjoismaiden kanssa yhteiset kansallisen turvallisuuden strategiat, yhteensovittaa niitä ja sitten käydä vähän kauppaa siitä, että kuka osallistuu mihinkin. Yksi asia, mitä itse olen paljon keskustellut Norjassa, on se, että Norjan öljyrahasto on kovasti paisunut sodan takia ja se hakee vähän kohdettaan, että miten tästä tietystä syyllisyydestä ja moraalisesta taakasta selvitään, miten Norja tavallaan tämän asian hoitaa. Ja kyllä Norjan intressissä on Suomen puolustus. Seuraavaksi Andersson.
Joo, kiitos. Mä haluan nyt kyllä haastaa Aleksia hieman, koska jos katsotte tätä riviä ehdokkaita tässä, niin yksikään tässä ei ole ideologiton eikä tule olemaan sitä myöskään presidentin tehtävässä toimiessaan. Mun mielestä tämä arvojohtajuuskeskustelu on tärkeä siksi, koska on myöskin kyse oman valta-aseman tiedostamisesta. Niin vaikutusvaltaisessa tehtävässä oleva ihminen käyttää aina valtaa, kun hän kommentoi jotain. Kun hän valitsee niitä aiheita, mitä hän nostaa esille, näkökulmia, sananvalintoja, vaikka ei ole siis kyse siitä, että lähtisi suoraan kertomaan, että minun mielestäni hallituksen pitää tehdä noin tai noin, niin jos siinä, mitä yhteiskunnallisia epäkohtia tai ilmiöitä kommentoi, niin siinä käytetään valtaa. Eli mä oon niin kuin sanonut näin, että presidentti on arvojohtaja, haluaa hän sitä tai ei, koska noin vaikutusvaltaisessa asemassa oleva ihminen aina käyttää julkisen sanan valtaa. Itse ajattelen, että se myös kytkeytyy siihen, mikä meidän turvallisuuskäsitys on. Turvallisuutta ei luoda vain ulko- ja turvallisuuspolitiikan kautta, varsinkin Suomen kaltaisessa maassa. Ilmastopolitiikka on turvallisuuspolitiikkaa. Itse olen puhunut erittäin paljon tässä kampanjassa suomalaisen hyvinvointivaltion roolista. Olen sanonut, että jatkaisin kyllä sitä puhetta myöskin presidenttinä ollessani, koska mä näen, että se suoraan kytkeytyy meidän sisäiseen turvallisuuteen, luottamukseen suomalaisessa yhteiskunnassa, suomalaisen yhteiskunnan eheyteen. Ja olen erittäin huolissani niistä leikkauksista ja heikennyksistä, mitä nyt tehdään nimenomaan tämän meidän suomalaisen yhteiskunnan sisäisen koheesion ja luottamuksen näkökulmasta. Kiitos. Haavisto ja sen jälkeen Harkimo. Lähestyisin vähän eri tavalla kuin miten kollegat on tätä teemaa ottaneet esille. Kun kiertää maakuntia pienillä paikkakunnilla, siellä tulee tällaisia kysymyksiä, että tietääkö presidentti tai presidenttiehdokas, mitä köyhyys merkitsee, mitä syrjäytyminen merkitsee, tietääkö presidentti, mikä on kansalaisten henkisen hyvinvoinnin tila tänä päivänä maassa, autioituvia alueita, erilaista surua ja huolta, jota kansainvälinen tilanne tuottaa. Ja presidentti pitää olla myöskin aika hyvä kuuntelija. Ja kansalaisten turvallisuuden tunteeseen vaikuttaa myös se, että presidentti ymmärtää, mitä maahan kuuluu ja missä maa makaa. Ja sieltä käsin voi sitten nostaa asioita esiin, itse asiassa tehdä jotain näkymätöntä näkyväksi. Ja presidentti voi puheenvuorollaan tehdä tätä, ennakoida juuri tulevia huolia, tulevia kriisejä, tai vaikuttaa kansakuntaan rauhoittavasti sitä kautta, että tämä asia, josta paljon puhutaan, ei ehkä ole niin dramaattinen tai niin huolia sisältävä kuin miltä se näyttää. Mutta tämä on erittäin tärkeää, että presidentti on kansakunnan pulssilla koko ajan, ja se ei ole tätä muodollista vallankäyttöä. Ja siihen liittyy myöskin se, että ymmärtää, että Suomi on kansalaisten ja kansalaisyhteiskunnan maa. Kaikkia toimintaa eivät tee viranomaiset, vaan kansalaisjärjestöt, kansalaistoiminta on osa tätä meidän verkkoamme ja myöskin turvaverkkoamme. Kiitos. Harkimo ja sitten Halla. Joo, tämä on aika erikoinen keskustelu. Me keskustellaan nyt siitä, että mitä joku saa sanoa omassa virassaan. Siis onko se oikeasti niin, että tässä nyt päätetään, että mitä se tuleva presidentti, mistä se saa puhua ja kenen kanssa se saa puhua ja koska se saa puhua. Ei se niin mene. Kansa valitsee semmoisen presidentin ja ne luottaa siihen, että kun se avaa suunsa, niin se avaa sen oikeassa paikassa ja se puhuu oikeista asioista. Tämä on mun mielestä niin kuin absurdi keskustelu ollut koko tämän kampanjan aikana ja se perustuu paljon siihen kanssa, että kun on tehty 50 lehtijuttuja ja oltu 30 paneelissa, niin täällä ei puhuta mistään muusta kuin ulkopolitiikasta ja presidentin valtaoikeuksiin sisältävästä asiasta. Kun olisi ihan kiva kuulla, että miten jokainen ehdokas hoitaisi talouden kuntoon, miten ne hoitaisi soteen kuntoon, kyllä semmoinenkin kysymys mahtuisi jonnekin tähän. Koska ne on ne asiat, joista nuo kansalaiset kysyy. Tänään Jalmarissakin ne ei kysynyt mistään ulkopolitiikasta. Ne kysyy, että mikä on ongelma sotessa, mikä on ongelma talossa. Olisiko mun pitänyt sanoa, en mä nyt voi puhua, että jos musta tulee presidentti, niin mä en saa näistä sanoista puhua nyt. Ei, mutta Jalli, sä oot kansanedustaja. Sä oot kansanedustaja, niin, voit se, tehdä sen. Joo, mutta sä et ole kansanedustaja, sä saat kuitenkin mun puolesta puhua ihan mistä sä haluat. Ja sä et halua puhua mistään taloudesta, etkä mistään muustakaan. Tiettyjä kuntoon laittamiskysymyksiä taitaa tänäänkin tulla. Halla-aho, ole hyvä. Kiitos. Alkuperäinen kysymys taisi koskea sitä, että pitäisikö tasavallan presidentin valtaoikeuksia sisäpolitiikassa lisätä. Mielestäni ei. Tasavallan presidentillä, kuten monet kollegat ovat tässä todenneet, on paljon tosiasiallista vaikutusvaltaa. Sillä, mitä hän sanoo, on tapana tavalla tai toisella suodattua myös päivän poliittiseen päätöksentekoon. Mutta tietenkin presidentin
kun ottaa huomioon hänen sanomistensa painoarvon, on valittava aika tarkkaan ne suuret kysymykset, joihin hän ottaa kantaa. Jos hän lähtee mikromanageroimaan tai jos hän asettuu osapuoleksi vaikkapa työmarkkinakysymyksissä tai muissa enemmän tai vähemmän puoluepolitisoituneissa kysymyksissä, niin se tosiasiassa vähentää hänen arvovaltaansa ja inflatoi hänen rooliaan. Nykyinen perustuslaki lähtee instituutioiden työnjaossa siitä, että maailma olisi selkeästi jaettavissa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, sisäpolitiikkaan ja EU-politiikkaan, mutta nämä jakoviivat alkavat olla yhä erinevässä määrin veteen piirrettyjä viivoja. Jos vaikkapa joku ulkoinen vihamielinen toimija, kuten Venäjä, käyttää jotain suomalaisen yhteiskunnan sisäisiä heikkouksia omien intressiensä ajamiseen, niin onko se silloin meidän näkökulmastamme sisäpolitiikkaa vai ulkopolitiikkaa? Tai jos Suomi osallistuu EU:n yhteiseen ulkopolitiikkaan, niin onko se silloin EU-politiikkaa, joka kuuluu valtioneuvostolle, vai ulkopolitiikkaa, joka kuuluu tasavallan presidentille? Kun maailma on näin monimutkainen ja kaikki päätöksenteon sektorit nivoutuvat toisiinsa yhä tiiviimmin, niin silloin avainasemassa on hyvä yhteistyö kaikkien instituutioiden välillä. Ja kuten täällä on todettu moneen kertaan, niin se on toiminut aika hyvin, vaikka aivan kaikkea ei ole kirjattu perustuslakiin. No niin, hyvä. Siirrytäänpä sitten seuraavaan teemaan. Meillä kello rientää ja toivotaan taas niitä napakoita vastauksia. Seuraava teema on siis ulkopolitiikka ja turvallisuus. Ja tasavallan presidentti johtaa ulkopolitiikkaa yhdessä valtioneuvoston kanssa. Ja kysymys kuuluu, mikä olisi teille presidenttinä tärkein tavoite ulkopolitiikassa? Lähdetään kierros sillä lailla, että Harkimo aloittaa ja sitten tästä eteenpäin tuonne päätyy. Joo, kyllä nyt siis tärkein teema on tietysti ja tärkein aikaansaannos, mitä Suomen presidentti voi saada, on se, että hän pitää rauhan Suomessa. Et Suomessa säilyy rauha aina. Mun mielestä presidentin ulkopolitiikka kaikki pitää tähdätä siihen, että meillä on rauha nyt ja tulevaisuudessa. Mä näen sen ylivoimaisesti tärkeimpänä asiana. Ja kaikki, mitä hän tekee Natossa ja kaikki, mitä tehdään Suomen hyväksi, varustaudutaan ja osataan puolustaa itseämme niin, että kukaan ei halua tulla tänne. Hoidetaan huoltovarmuus kuntoon, hoidetaan aseistus kuntoon ja armeija on semmoisessa kunnossa. Kaikki tähtää siihen. Kaikki sopimukset, mitä Natossa tehdään Pohjoismaiden kanssa, DCA-sopimus ja Englannin kanssa, kaikki tähtää siihen, että meillä säilyy rauha. Että tämä on semmoinen paikka, johon kukaan ei uskalla tulla, koska täällä on aina rauha, ja se on presidentin päämäärä ulkopolitiikassa. Andersson. Joo, olen saanut tämän kysymyksen omassa kampanjassani useampaan otteeseen, ja olen vastannut, että tärkein yksittäinen tehtävä, mikä Suomen tasavallan presidentillä on, on rauhan ja vakauden säilyttäminen Suomessa, ja niiden samojen tavoitteiden eteen toimiminen globaalisti, eli kansainvälisellä tasolla. Ja näissä vaalikeskusteluissa on puhuttu paljon sodasta. On puhuttu paljon siitä, että mitkä ne mahdolliset uhkaskenaariot on. Ja ajattelin itse, että se ei vielä vaadi hirveästi meidän johtajilta ikään kuin luetella niitä uhkia ja käydä läpi niitä kaikista pahimpia skenaarioita. Ja totta kai ne pitää olla tiedossa, meidän pitää varautua kaikkeen, mutta johtajuuttahan on se, miten sä luovit niin ja teet työtäsi niin, että ne pahimmat skenaariot eivät toteudu. Ja sitä varten me valitaan se presidentti, ja tämä on yhtä lailla myöskin niin kuin Suomen muun valtiojohdon tärkein tehtävä presidentin ja valtioneuvoston yhdessä. On ihan selvää, että rauha on se kaikkein keskeisin tavoite, niin että Suomi säilyy rauhassa, voidaan elää täällä turvallista elämää. Mutta se työ, mitä presidentti tekee, on se rauhan rakentaminen ja rauhan säilyttäminen. Siihen liittyy nämä asiat, totta kai, että pidetään huolta omasta puolustuksesta. Ollaan tehty NATO-jäsenyys, ollaan tehty puolustusyhteistyösopimus Yhdysvaltain kanssa. Mutta sen lisäksi tarvitaan valtava määrä diplomatiaa, diplomaattisia kontakteja, yhteydenpitoa, keskustelua meille tärkeiden partnerien kanssa, myös joskus niiden erimielisten kanssa. Ja osa siitä diplomatiasta on sitä, mitä me nähdään julkisuudessa. Osa on hiljaista diplomatiaa, ja presidentillä täytyy olla erittäin hyvät verkostot myös siellä diplomatian puolella. Sitten puhutaan siitä, että mitkä kaikki asiat uhkaa rauhaa. Totta kai tämmöiset aggressiot, niin kuin Venäjän
aggressio Ukrainaa vastaan, mutta myöskin maailmassa ilmastonmuutos, luontokatotyyppiset asiat on nykyään konfliktien alkulähteitä. Saattaa aiheuttaa pakolaisuutta, saattaa aiheuttaa paikallisia tai alueellisia konflikteja. Ja näihin täytyy myöskin suhtautua sillä tavalla, että ne on nykypäivän turvallisuusuhkia. Ja niitä ja niiden poistamista Suomi voi tehdä ja olla näissä kaikissa aktiivinen. Ja Halla-aho. Varmaan olemme kaikki samaa mieltä siitä, että ulko- ja turvallisuuspolitiikan tärkein tavoite on turvata tai puolustaa suomalaisten turvallisuutta. Mielestäni täytyy tulevina vuosina välttää sitä virhettä, että kuviteltaisiin, että Venäjän kaltaisten toimijoiden edessä myöntyväisyys johtaisi rauhaan. Meillä on kiusaus tarjota erilaisia nopeita ratkaisuja tähän Ukrainan konfliktiin. Puhutaan rauhanneuvottelusta Venäjän kanssa tai myönnytysten tekemisestä, mutta meillä on historiassa paljon esimerkkejä siitä, mitä tapahtuu, kun tällaisten saalistajien kanssa aletaan tehdä kompromisseja. Meidän täytyy ylläpitää tietysti ja osittain rakentaa vähän uudelle pohjalle meidän suhteemme, meidän tärkeimpien liittolaistemme kanssa, joita ovat siis Yhdysvallat ja Britannia. Ja sitten yhtenä painopisteenä pitäisin sitä, että Suomi ja Eurooppa eivät saa toistaa Kiinan kanssa niitä samoja virheitä, jotka tehtiin Venäjän kanssa ja jotka laukesivat Venäjän kanssa. Toisin sanoen meidän pitää purkaa niitä strategisia, vaikkapa teolliseen tuotantoon tai raaka-aineiden tuontiin liittyviä riippuvuuksia, joita meillä on tällä hetkellä Kiinasta, jotta ei päädyttäisi tilanteeseen, jossa Kiina laskee, että meillä ei ole varaa eikä mahdollisuutta reagoida, jos Kiina päättäisi lähteä seikkailupolitiikan tielle ja toteuttamaan omia ambitioitaan Aasiassa. Miten tästä Kiinasta irtauduttaisiin diplomaattisesti? En tarkoita sitä, että meidän pitäisi jollain tavalla heikentää poliittisia tai diplomaattisia suhteitamme Kiinaan. Päinvastoin meidän on syytä rakentaa suhteita molemminpuolisen kunnioituksen pohjalle, mutta ainoa tapa vähentää riippuvuutta kiinalaisesta teollisesta tuotannosta on se, että me luomme paremmat kilpailuedellytykset kotimaiselle teollisuudelle ja eurooppalaiselle teollisuudelle. Ja tähän ei oikein muita reittejä ole kuin kauppapolitiikka ja tullipolitiikka, jolla voidaan viedä Kiinalta se kilpailuetu, jota Kiina saa tällä hetkellä osittain sen vuoksi, että Kiinan kunnianhimo esimerkiksi ilmastotavoitteessa tai työntekijöiden oikeuksissa on paljon matalampi kuin meillä. Tämä ei tarkoita, että meidän pitää madaltaa omaa kunnianhimoamme, vaan sitä, että me lakkaamme palkitsemasta Kiinaa siitä, että sen kunnianhimon taso on matalampi. Hyvä. Sitten Aaltola. Vanhat koirat harvoin oppii uusia temppuja. Ja yksi sellainen johtaja on Putin. Hänen maailmankuvansa silloin aikoinaan, kun Neuvostoliitto romahtui, muodostui, ja ei se siitä tule muuttumaan. Venäjä on sitä, mitä se historiansa saatossa on ollut, ja olen vahvasti sitä mieltä, että me kyllä pystymme pitämään asiat kurissa Suomessa, Pohjolassa ja Lännessä. Jos katsoo bruttokansantuotetta, se on 7-kertainen verrattuna Venäjään, väestömäärä 4-kertainen. Siis tämähän ei pitäisi olla ongelma ollenkaan, se on tahtokysymys. Ja kyllä Suomen kannattaa ja Pohjolan toimia tietynlaisena majakkana, että saadaan lännelle semmoista strategista näkökulmaa. Se on siis lähtökohta. Ja sitten toisaalta ne lännen rivit tuntuu aika usein hajoava aika nopeasti. Afganistanissa me nähtiin se rakoilu, mihinkä se johti. Ja se strateginen ajattelu, sen pitää olla kantavampaa. Ainakin yksi sukupolvi eteenpäin. Meidän pitää johdonmukaisesti kehittää maata sisäisesti ja ulkoisesti niin, että me olemme mahdollisimman vahvoja. Ja tuo Jussin nostama näkökulma on hyvin tärkeä. Venäjä strategisesti ajattelee ehkäpä 15 vuotta eteenpäin, koska Putinin Münchenin puheesta on sen verran aikaa, jolloin hän kertoo aika lailla suunnitelmansa, me emme uskoneet niihin. Ja Kiina on maa, joka ajattelee varmaan 50 vuotta eteenpäin. Nyt he tukevat Venäjää, mutta samalla ovat vielä sitoutuneita siihen läntiseen maailmanjärjestykseen, joka on nostanut heidät taloudelliseen menestykseen. He pelaavat vähän niin kuin
tämmöistä kaksoisstrategiaa ja virittävät sitä tiettyä ansaa ja oman arvovaltansa ja valtansa nostamista. Meidän pitää pitkällä tähtäimellä osata pelata näitä pelejä ja ajatella myös pienessä maassa geostrategisesti sitä isoa kuvaa, olla siinä mielessä viisaita. Mä ajattelen niin, että tasavallan presidentin ulkopolitiikan johtajuuden pitää tähdätä siihen, että Suomessa säilyy rauha ja vakaus, mutta samalla niin, että Suomen ääni kuuluu. Meillä on oma ääni, että me emme joudu minkään suurvallan etupiiriin, me emme ajaudu maailmaan, jossa voima määrittää maailman menon, vaan me pystymme jatkossakin neuvottelemaan sopimuksista, joiden pohjalta kansainvälistä yhteistyötä tehdään. Eli me puolustamme sääntöihin perustuvaa kansainvälistä monenkeskistä järjestelmää. Ja me puolustamme sitä arvojen kautta. Eli me edistämme demokratiaa, ihmisoikeuksia, oikeusvaltioperiaatetta Euroopan unionissa, joka on meille ulkopolitiikan väline, mutta me edustetaan sitä myöskin YK:ssa, Etyjissä, Natossa, kansainvälisissä järjestöissä. Ja me ymmärretään myöskin se, että rauha ei välttämättä ole pelkästään uhattuna tämmöisen perinteisen sotilaallisen konfliktin takia tai hyökkäyksen takia, vaan se on uhattuna myöskin meidän suurimman eksistentiaalisen turvallisuusriskin ilmastonmuutoksen takia. Ja sen takia mä ajattelen niin, että siinä rauhantyössä meidän pitää katsoa myöskin tätä niin kuin laajaa turvallisuutta, eriarvoisuuden kasvua, ilmastonmuutosta, luontokatoa ja vaikuttaa niihin yhteistyössä myöskin globaalin etelän kanssa. Solmia kumppanuuksia sinne, jossa suurin osa maailman ihmisistä asuu, latinalaisessa Amerikassa, Afrikassa, Aasiassa. Ja Suomen ei kannata pienentää itseänsä, vaan luoda myöskin kahdenvälisiä suhteita globaali etelän maihin. Näin mä turvaisin myöskin Suomen rauhaa. Joo, itse asiassa mä komppaan Juttaa siinä, että meillä on siinä mielessä mielenkiintoinen tilanne maailmassa tällä hetkellä, että ne asiat, joiden piti tuoda meidät yhteen, siis keskinäinen riippuvuus, teknologia, informaatio, vapaa liikkuminen, valuutta, niin talous, niin niitä voi tänä päivänä myös käyttää sodan tai vallan instrumenttina. Venäjä käytti energiaa, me käytimme valuuttaa. Ja mä oon itse miettinyt sitä, siitä, että nyt kun tämä maailma on murroksessa, mihinkä maailmaan se presidentti astuu. Mun mielestä me ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa on kolme tällaista vallan kehää. Globaali länsi, globaali itä ja globaali etelä. Globaali länsi on me. Meitä on 50 maata ja me halutaan puolustaa tätä nykyistä sääntöpohjaista kansainvälistä järjestelmää ja sen instituutioita. Sitä haastaa globaali itä, eli globaali etelä. Mä tiedän, että on epäreilua niputtaa 125 maata yhteen, mutta niiden kirjo siis lähtee tuolta maailman väkirikkaimmasta maasta Intiasta, Saudi-Arabiaan, Egyptiin, Etelä-Afrikkaan ja Brasiliaan. Ja silloin tasavallan presidentti joutuu luovimaan tässä maailmassa. Mikä hänen pitää tehdä? Yksi, pitää olla luotettava kumppani länteen. Meillä on tällä hetkellä jättiläismäinen vastuu. Me olemme juuri tuplanneet Naton rajan Venäjään. Meiltä odotetaan paljon. Meidän pitää olla strateginen kilpailija itään ja erityisesti Kiinaan, koska Venäjän kanssa meillä ei ole tällä hetkellä suhteita. Mutta sitten meidän pitää olla yhteistyökykyinen kumppani globaaliin etelään, koska globaali etelä ei halua valita meidän globaalin lännen, siis demokraattisten maiden ja globaalin idän autoritääristen maiden välillä, vaan he haluavat saada valtaa tässä järjestelmässä ja olla siinä mukana. Ja siinä tasavallan presidentillä voisi olla aika merkittäväkin rooli tällaisessa kahdenvälisessä suhteessa. Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan päämäärä tulee olla Suomen itsenäisyyden säilyttäminen ja myöskin alueellisen koskemattomuuden turvaaminen ja sitä kautta varmistaa kansalaisten turvallisuus ja hyvinvointi. Ja ne asiat, millä siihen päästään, niin liittyvät toki sotilaalliseen maanpuolustukseen. Ne liittyvät myöskin siihen, että olemme sotilaallisesti liittoutuneita ja liittyvät siihen, että meillä on kokonaisturvallisuusajattelu yhteiskunnassa, jossa on sisäinen ulkoinen turvallisuus, mutta myöskin huoltovarmuus ja kriisinkestävyys. Ja sitten vielä kansainvälinen yhteistyö näissä monenkeskisissä järjestelmissä, jotka niin kuin tuossa edellä kuultiin, niin ovat kyllä haastettuja, mutta ovat pienelle maalle tärkeitä, koska muutoin päätöksenteko monessa kehityksen ja turvallisuuden asioissa niin siirtyy sitten johonkin sellaisiin pöytiin, jossa, tai jotka eivät ole alun perin sitä varten
tehty, kuten nyt ajatellaan vaikka tällä hetkellä Davosissa talousfoorumissa keskustellaan Ukrainan rauhasta tai ajatellaan G7-maita tai OPEC-maita, jossa on otettu Lähi-idän kysymyksiä esille. Ne on kuitenkin pöytiä, joissa on vain tietyt maat mukana ja siksi niin kuin näen tärkeänä, että YK-järjestelmä on saatava korjattua ja todellakin palautettava niihin pöytiin ne kehityksen ja rauhan keskustelut, joissa kaikki erikokoiset maat pystyvät olemaan mukana. Näin yhdeksäntenä vähän haastavaa tuoda lisää elementtiä, mutta koitan tuoda. Itse asiassa voitaisiin sopia keskenämme, että kenestä tahansa tulee presidentti, niin hän kokoaa meistä muista sitten tällaisen kansallisen turvallisuuden neuvonantajaryhmän. Saadaan hyviä neuvoja näistä asioista. Mutta vielä vakavammin, niin kyllähän Suomen ulkopolitiikan kaikkein tärkein tavoite on se, että rauha säilyy rajoillamme niin, että suomalaiset voivat rakentaa omaa elämänsä ja hyvää yhteiskuntaamme rauhassa, vapaudessa, itsenäisesti ja turvallisesti. Ja näen tässä ulko- ja turvallisuuspolitiikan kentällä kaksi eri ulottuvuutta, sekä ennaltaehkäisevän että toisaalta varautumisfunktion. Ennaltaehkäisevällä tarkoitan tietysti laajaa ulkopolitiikkaa, laajaa Eurooppa-politiikkaa. Suomi on osaltaan tehnyt päätöksen liittyä puolustusliitto Naton jäseneksi. Me olemme nyt Naton yhteisen puolustuksen ja turvatakuiden piirissä. Se lisää meidän kansallista turvallisuuttamme ennaltaehkäisevästi, mutta muistetaan silti, että mahdollisen kriisin kohdatessa, konfliktin iskiessä, Suomea puolustaisimme kuitenkin ensivaiheessa ja oikeastaan viime kädessäkin me suomalaiset itse, eli Suomen puolustusvoimat, meidän reserviläisarmeijamme, me reserviläiset, ja sen takia on aivan ensiarvoisen tärkeää pitää kiinni omasta kansallisesta puolustuskyvystä myöskin tulevaisuudessa, samoin kuin maanpuolustustahdosta. Hyvä. Ja toinen ulottuvuus on tosiaan sitten se, että millä tavalla me pystymme vahvistamaan tätä meidän ulkopolitiikkamme laajempaa ulottuvuutta ennaltaehkäisevästi, ja siinä muun muassa Jutta esitti hyviä näkökohtia mielestäni siitä, että meidän tulee toimia niin, että me saamme vahvempaa tukea globaalin lännen näkökulmasta, Euroopan näkökulmasta, globaalin etelän mailta, koska ne tulevat olemaan hyvin keskeisiä siinä kansainvälisessä järjestelmässä, joka nyt on muotoutumassa, jossa on paljon vastakkainasettelua, ikävä kyllä, jossa me tarvitsemme valtavasti yhteistyötä ihmiskunnan kohtalon kysymysten, kuten ilmastokysymyksen ratkaisemiseksi globaalilla tasolla. Viime aikoina on uutisoitu jonkin verran niin Suomesta kuin esimerkiksi Ruotsista, Saksasta siitä, että on erilaisia skenaarioita itse asiassa hyvin aika lyhyelläkin aikavälillä siitä, että laajeneeko Ukrainan sota Naton ja Venäjän väliseksi konfliktiksi. Tähän liittyen haluan kysyä yhden Pirkanmaahankin liittyvän kysymyksen. Ja nyt teillä on mahdollisuus näyttää, pystyttekö vastaamaan yhdellä sanalla, eli kyllä tai ei. Meillä on täällä Pirkanmaalla hyvin laaja puolustusteollisuuden klusteri. Pitäisikö Suomessa ja Euroopassa nostaa puolustusteollisuuden volyymeja ylös vähän samaan tapaan kuin Venäjällä tällä hetkellä jo tehdään? Aloitetaan Halla-ahosta. Ilman muuta pitäisi. Tämä on aihe, josta on puhuttu. Käsi olisi voinut olla hyvä. Oliko tämä siis pelkkä? Joo, no, yksi sana vaan. Yksi sana, siitä tuli jo monta. Kyllä. Haavisto. Kyllä. Mikäli on kyse esimerkiksi tähän Ukrainaan. Kyllä tai ei. Sitten sanoin, että kyllä. Joo, kyllä. No niin. Kyllä. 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 No niin. Eli se on sitten tekemistä vaille valmis. Hyvä. Kiitos. Täällä on muuten, hei Saksa, täällä on 5 tai 6 saksalaista toimittajaa kyllä paikalla. Aivan. Kyllä, joo. Mutta siis miettikää vähän, että ne tulee katsomaan me presidenttikeskustelua, joka on sivistynyttä, rauhallista, vähän huumoriakin. Ne varmaan ihan ihmiset, onko Suomi todellakin demokratiaa? Kyllä. Siirrytään seuraavaan teemaan, koska kello juoksee. Puhutaan seuraavaksi presidentistä ja suomalaisista. Niin kuin teidän monen puheenvuorossa on jo tullut esiin, presidentti on maallemme myös arvojohtaja. Arvaan, että tätä seuraavaa kysymystä on jankattu jo väsymiseen asti näissä tenteissä, ja ainakin Jussi Halla-aho on sitä myös ääneen kritisoinut, mutta kysyn sen silti.
koska tämä liittyy minusta oleellisesti äänestäjien kuluttajan suojaan tässä tilanteessa. Mitkä ovat kolme tärkeintä arvoanne? Aloitetaan täältä Mika Aaltolasta. No, isäni sanoi aikoinaan, että tieto ja taito, ne on köyhän parasta valuuttaa. Mika muista lukea, opiskella, oppia tuntemaan maailma. Kukaan ei sitä voi sinulta viedä pois. Ja sitä kautta se viisauden kaipuu, klassinen perusarvo, se on todella tärkeä. Toinen on siis toivo. Jokaisessa maailmanajassa pitää olla toivo. Ja olen paljon yrittänyt sitä sanoa, että nyt vaan jos tahtoa löytyy, niin meillä ei ole yhtään mitään hätää liittyen noihin skenaarioihin, jotka tuossa mainittiin. Ei Venäjä meille mitään mahda, jos me laitamme asiat täällä kuntoon. Ja meillä löytyy pitkään tässä tahtoa. Ja ehkä kolmantena, kun tässä ainoa politiikkojen ulkopuolinen ehdokas, niin itsenäinen sellainen, niin kai se vaatii aika lailla rohkeutta lähteä tähän leikkiin. Ja sitä haluan myös esimerkkinä muille näyttää, että liittykää demokratian piiriin ja lähtekää mukaan vaikuttamaan. Perinteiset linkit ja tiet ei välttämättä ole niitä ainoita, ja politiikan pitää nyt ei juuri uudistua, kun pelin säännöt ovat muuttumassa. Ollaan siirtymässä siitä yhteistyöperäisyydestä yhä enemmän, ikävä kyllä, niihin viidakon lainalaisuuksiin. Silloin tarvitaan myös uutta tietotaitoa. Kiitos. Entä Jutta Urpilainen? Kolme tärkeintä arvoa, jota vaalisin myöskin presidenttinä, on varmasti ensimmäiseksi jakamaton ihmisarvo. Eli jokainen ihminen on arvokas sellaisena kuin hän on, riippumatta varallisuudesta, koulutuksesta, asuinpaikasta, synnyinperästä. Hän kelpaa sellaisena kuin hän on. Toinen on oikeudenmukaisuus. Minusta on tärkeää, että jokainen meistä kokee, että tämä yhteiskunta on oikeudenmukainen ja poliittiset päätökset ei toimi eikä sodi meidän oikeuden tuntoa vastaan. Kukaan ei ole valinnut sitä, mihin me synnytään, mitkä lähtökohdat me saadaan elämälle, mutta ne lähtökohdat ei saa määrittää sitä, mitä meistä voi tulla ja minkälaiseksi meidän elämä voi muodostua. Ja sitten kolmas arvo, jota myöskin presidenttinä noudattaisi, on rehellisyys. Et mä ajattelen niin, että presidentin pitää välillä uida myös vastavirtaan. Hänen pitää kyetä nostamaan pinnalle myös sellaisia teemoja, jotka ei aina nauti gallup-suosiota, mutta jotka on kansakunnan edun mukaista. Ja sen takia ajattelen, että myöskin rehellisyys on hyve meidän yksityisessä elämässä, mutta myöskin kansakunnan johtajan. Mä oon tietysti äärettömän iloinen siitä, että olette pyytäneet kolme arvoa. Ja kaikessa yksinkertaisuudessaan ne mun mielestä kuvastaa suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa ainakin itselleni. Eli ne ovat vapaus, tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus. Vapaudella tarkoitan vapautta tehdä. Tasa-arvolla tarkoitan tasa-arvon mahdollisuutta. Ja oikeudenmukaisuudella tarkoitan sitä, että jos näistä kahdesta ensimmäisestä ei selviä, ja ihminen putoaa jollain tavalla yhteiskunnan verkosta, niin jonkun pitää ottaa kiinni oikeudenmukaisella tavalla. Ja mun mielestä ne jotenkin kuvastaa sitä, mitä me suomalaisina ollaan. Eli vapaus, tasa-arvo, oikeudenmukaisuus olisi mun kolme arvoa. Mitä tuot tuli? Ei mitään. Jallis vaan totesi juuri, Jallis että nämä tuolit on äärettömän epäergonomiset. Okay. Pahoittelut siitä. Joo, eli kaitus sylkkyy. Tästä täytyy sanoa, että kuulostaa myöskin toisten arvot hyvin tutuilta. Itselleni lähimmäisyys, oikeudenmukaisuus ja rehellisyys. Ja ihan lyhyesti lähimmäisyydestä, eli ihan jokaisen ihmisen ihmisarvo ja se, että me nähdään toinen ihminen lähimmäisenä. Pidetään huolta paitsi itsestä, niin myöskin siitä toisesta ihmisestä. Mulle ensisijainen arvo on ihmisarvo. Olen saanut kotontani sellaisen kasvatuksen, sellaisen opin, että kaikkia ihmisiä katsotaan samalta silmien tasalta. Ja se on hyvin kantava tasavaltalainen periaate, joka kumpuaa sekä kristillisestä että humanistisesta ajatusperinteestä. Toinen on vapaus. Minusta yhteiskunnan pitää sallia ihmiselle mahdollisimman suuri vapaus, joka ei loukkaa muiden ihmisten vapauksia. Eli siihen kuuluu tietysti myöskin vastuu. Ja kolmas on lähimmäisen rakkaus. Kultaisen säännön hengessä tehkää muille se, minkä toivoisitte muiden tekevän teille. Se on minusta hyvin kantava periaate myöskin. Ja
kun sitä noudattaisimme enemmän, niin tässä maailmassa olisi paljon enemmän myötäelämistä, empatiaa ja tämä maailma olisi paljon parempi paikka muutoinkin. Joo, mulla on monta kertaa tätä kysytty ja aina joutuu antaa sen saman vastauksen, että rakkaus on se ykkösasia. Rakkaus kaikkiin ihmisiin, rakkaus elämänkumppaneihin, rakkaus lapsiin ja rakkaus yleensäkin. Jos maailmassa olisi enemmän rakkautta, niin olisi paljon helpompi elää. Ja se on ollut semmoinen kantava juttu, mitä mä oon miettinyt koko elämäni ja pyrkinyt siihen, vaikka en ole aina onnistunut. Toinen asia on toivo ja toivo. Koska jos ihmisillä ei ole minkäännäköistä toivoa ja sillä ei ole näkymää tulevaisuudesta, eikä semmoista toivoa, että se haluaa elää ja haluaa tehdä asioita ja haluaa tehdä töitä ja haluaa opiskella. Ja jos sillä ei ole mitään toivoa, niin sen elämä on aika yksitoikkoista ja se ei ole kauhean niin kuin hienoa. Ja sitten viimeinen, mitä mä ajattelin, on rehellisyys. Sitä pitää aina kunnioittaa ja miettiä. Pitää aina pyrkiä siihen. Joo, kaksi ensimmäistä, mitä mä haluan mainita, on oikeudenmukaisuus ja tasa-arvo. Ja vaikka niin kun sanojen perusteella kuulostaa aika samansuuntaiselta kaikkien arvot, niin kyllä mun täytyy sanoa, että mä oon erittäin huolissani suomalaisen yhteiskunnan tämänhetkisestä tilasta ja myöskin tulevaisuuden suunnasta. Valtava joukko ihmisiä, jotka syystä tai toisesta tarvitsevat yhteiskunnan tukea pärjätäkseen, jotka kokee olevansa vähempiarvoisia kuin muut yhteiskunnan jäsenet, varsinkin jos kuuntelee, miten vallassa olevat henkilöt puhuu. Valtava joukko tänne muuttaneita uussuomalaisia tai täällä koko ikänsä asuneita lapsia ja nuoria, jotka toistuvasti, siitä huolimatta, että Suomi on heidän ainoa kotimaansa tai puhutaan ihmisistä, jotka haluavat rakentaa täällä omaa tulevaisuuttaan, käyvät töissä, maksavat veroja, kasvattavat omia lapsiaan, jotka toistuvasti saavat kuulla olevansa ulkopuolisia. Et mitä tahansa sä teet, niin sua ei koskaan hyväksytä täysin. Ja tämän päälle vielä ne linjaukset, joista tänäänkin on ollut uutisissa, kehitysyhteistyöleikkauksia, joilla myöskin sitten kurjistetaan maailman kaikkein köyhimpien ihmisten asemaa, joka myöskin on aika isossa ristiriidassa esimerkiksi niiden linjausten kanssa, mitä tässä äsken kuultiin niin kuin globaalin etelän maiden merkityksestä ja siitä, kuinka tärkeää olisi rakentaa toimivia yhteistyösuhteita siihen suuntaan. Ja kolmantena tärkeänä arvona mulle kestävyys, kestävä kehitys, se, että kaikki mitä me tässä tehdään, niin meidän pitää kyetä meidän yhteiskuntajärjestelmää kehittämään niin, että se on ympäristön ja ilmaston kantokyvyn rajoissa. Arvoissa tärkeintä minun mielestä on niiden toteuttaminen. Kun sanon rauha, niin ajattelen sitä, että Suomi voi NATO-maanakin olla, kuten Norja, olla rakentamassa rauhaa, tehdä rauhanaloitteita, noudattaa hienoa presidentti Ahtisaaren perintöä rauhan kysymyksissä. NATO-jäsenyys ei sitä estä. Kun sanon ympäristö, ajattelen ilmastonmuutoksen torjuntaa. Olin ympäristöministerin aikanaan ensimmäisessä kokouksessa, jossa oli sitovia päästörajoituksia Kioton kokouksessa, ja minusta on tärkeää, että Suomi on sitoutunut jatkossakin ajamaan ilmastonmuutoksen vastaista ohjelmaa omassa maassaan ja kaikkialla maailmassa. Ja kun sanon ihmisoikeudet, ajattelen ihmisoikeuksia Suomessa ja ihmisoikeuksia globaalisti. Ulkoministeriön yksi hienompia hetkiä oli vuonna 2019, kun olimme EU-puheenjohtajamaa ja kutsuimme ihmisoikeuspuolustajia, aktiivisia naisia eri maista tapaamaan EU:n ulkoministereitä Helsingissä. Ja monet näistä naisista sanoivat, että he eivät ole koskaan tavanneet oman maansa ulkoministeriä, ja nyt he tulevat kokoukseen Finlandia-talolla, jossa he tapaa 27 EU-ministeriä kerralla. Uskon, että Suomi voi tehdä paljon ihmisoikeuksien eteen. Yleisenä elämänarvona mielestäni tärkeää on kohtuullisuus. Kohtuullisuus vaatimuksissa, joita ihminen asettaa itselleen, joita hän asettaa muille, joita suomalaiset kansakuntana asettavat itselleen. Politiikassa erityisesti mielestäni kaikkein tärkein arvo on realismi, ymmärrys siitä, että siitä, miten asioiden pitäisi meidän mielestämme olla, ei välttämättä seuraa, että ne olisivat sillä tavalla. Ja jos ongelmia ollaan näkemättä eikä niitä tunnusteta, jotta ei pahoitettaisi kenenkään mieltä, niin se antaa niille ongelmille mahdollisuuden kasvaa ja se johtaa vain suurempiin tragedioihin ja ikävyyksiin. Hyvä.
kiitokset näistä. Mennään seuraavaksi yleisökysymyksiin. Ja ensimmäisenä niistä meille esittää Lempäälän lukion Puhutaan politiikkaa -kurssin opiskelija Vilma Karsson. Ole hyvä, Vilma. Hei, mä oon Vilma. Mä oon tosiaan Lempäälän lukiosta. Kysymyksemme on, miksi meillä on syytä uskoa siihen, että asiat järjestyy? Kuka haluaa aloittaa? No, Pekka Haavisto. No, mä ajattelen niin, että me ollaan eletty ihmiskuntana ja Suomena pitkiä aikoja, jotka on ollut todella vaikeita. Sotien aikoja, kriisien aikoja. En nyt puhu 30-vuotisesta sodasta, mutta ollaan eletty tälläkin tai edellisellä vuosisadalla erittäin vaikeita aikoja Suomen kannalta. Ja ollaan ajateltu joinain kohtalon hetkinä, että koko maa tuhoutuu, koko maa vallotetaan ja näin poispäin. Ja suomalaiset on selvinnyt tällaisista äärimmäisistä tilanteista meidän edeltävien sukupolvien aikana. Ja jos mä puhun vaikka ilmastonmuutoksesta, mä olen syntynyt ilmastoneutraaliin Suomeen. 1950-luku oli ilmastoneutraali. Me ollaan yhden sukupolven aikana oltu kävelemässä kohti tuhoa. Ehkä me yhden sukupolven aikana voidaan tämä kehitys korjata. Ja on tärkeää ajatella, että se tekemisestä tulee se toivo, ja että me voidaan näitä asioita muuttaa. Me eletään ihmisten maailmassa, me voidaan muuttaa ihmisten tekemiä asioita. Hyvä. Li Andersson. Niin, mulla on myöskin ollut tapana sanoa, että ihmisten luomat ongelmat ovat ihmisten ratkaistavissa. Ja tavallaan meidän pitää myöskin nähdä se meidän velvollisuutena. Jos me olemme olleet luomassa ilmastokriisiä, niin meidän velvollisuutemme on ratkaista se. Myöskin niin kuin tulevien sukupolvien näkökulmasta, ympäristön näkökulmasta, luonnon näkökulmasta, eläinten näkökulmasta. Ja siksi politiikalla on väliä. Vaikka moni äänestäjä ehkä kokee, että joutuu ikään kuin valitsemaan pienimmän pahan taktiikalla, kun menee äänestämään, niin ajattelen ainakin itse, että syy, minkä takia mä oon politiikassa, on se, että mä koen niin kuin mun velvollisuudeksi tehdä kaikki se, mitä mä pystyn, ja yrittää viimeiseen asti, ja että mun velvollisuus on myöskin pitää kiinni siitä toivosta, mistä Jallis puhui, koska ilman sitä meillä ei ole mitään. Hyvä. Ja seuraavaksi, oliko Harkimo siellä? Joo. Voidaan mennä taas järjestyksessä. Niin kaikki järjestyy. Mikä se toinen vaihtoehto? Kaikki ei vain järjestyy. Miksi meillä on niin no, mutta se on syytä uskoa siihen, että asiat järjestyvät. Niin, no, semmoista skenaarioita ei kukaan, ei ole semmoista olemassakaan, koska asiat järjestyy aina jollain tavalla. Ja se on ihan selvä. Joko ne menee hyvin tai sitten ne menee päin persettä. Se on ihan selvä asia. Siitä mä oon lähtenyt aina. Aina kun mä teen jotain, niin mä ajattelen, että ne järjestyy. Koska kaksi vaihtoehtoa on vaan olemassa. Ilmastonmuutoksesta mä oon puhunut tosi paljon ja Pekka kysyi multa, oletko sä Jallis herännyt ilmastonmuutokseen kerran tossa, kun sä alat puhua siitä koko ajan. Kun mä näin viime kesänä kaikki ne palot kaikissa näissä maissa ja näin kuinka paljon tuhoutuu Kreikassa ja Espanjassa, niin kyllä nyt tyhmempikin mies alkaa tajumaan, että ilmastonmuutokselle on tehtävä. Se on kansakunnan suurin uhka. Se on ihan selvä. Ja sillä meidän pitää tehdä kaikkemme, että me saadaan se kuntoon. Ja siinä mä en ole niin varma, että kaikki aina järjestyy, koska jos me ei tehdä mitään sille, niin kaikki ei aina järjesty. Ja meidän on pakko tehdä sille asialle paljon. Seuraava. Kiitos vaan mainiosta vierailusta Lempäälän lukioon tuossa syksymällä. Näistäkin asioista keskusteltiin silloin siellä. Mulla tulee mieleen Mauno Koiviston ja Esko Ahon näkemykset tai lainaukset. Molempia arvostan suuresti, mutta nämä lainaukset ovat vähän semmoisia, mitä mä välillä aina ihmettelen. Esko tapasi aina todeta, että, tai lainata tällaista sanontaa, että niin on hyvä kuin käy. Ja Koivistolla oli vähän samankaltainen, että jos et tiedä, käykö hyvin vai huonosti, niin luota siihen, että käy hyvin. Tämä on mun mielestä liian deterministinen ajattelu. Mä en hyväksy sellaista. Mä oon Lean koulukunnassa. Me tarvitaan poliittista tahtoa. Ja ensin tällä hetkellä tämä on hyvin konkreettinen kysymys esimerkiksi Euroopan kentillä siinä, että onko meillä päättäväisyyttä tukea Ukrainaa pitkäjänteisesti. Tänään Euroopan parlamentti otti aika ankaran kannanoton, erittäin tarpeellinen kannanotto, ja tuen sitä. Kotikentällä taas meillä työmarkkinat ovat ajautumassa yhteen törmäykseen. Ja minä ainakaan presidenttinä voisi katsoa
tumput suorana Suomen talouden luisumista katastrofiin, kun meillä on taantuma päällä. Velkaa otetaan tällä vaalikaudella 47 miljardia euroa vähintään. Ja työmarkkinoilla ollaan menossa täyteen yhteen törmäykseen. Kyllä siinä presidentin pitää toimia ja pitää kannustaa osapuolia siihen, että ei Suomea rakenneta selkävoitoilla, vaan joukkuepelillä, ei riidellen ja repien, vaan neuvotellen ja sopien. Lutherin suuhun on laitettu sellainen sanonta, että vaikka huomenna tulisi maailman loppu, niin tänään vielä istutaan omenapuun. Ja mä ajattelen, että suomalaisessa yhteiskunnassa on vahva kristillinen eetos, siihen liittyy aina sellainen toivon näkökulma, mutta se on juuri näin, että se on myöskin ora et labora, eli rukoile ja tee työtä, eli ei ne omenapuutkaan tule istutettua, jos niitä ei istuta, ja tarkoittaa sitä, että kyllä meidän tulee myös tehdä töitä, jotta se toivo pysyy yllä. Niin, että miten saadaan hommat järjestymään. Mun mielestä Suomessa on paljon fiksuja sanontoja, mutta pessimisti ei pety, ei ole yksi niistä. Mun mielestä me ihmisinä tehdään yleensä kolme virhettä. Yksi on se, että me ylirationalisoidaan menneisyys. Eli me katsotaan jonnekin menneisyyteen ja luullaan, että kaikki oli paremmin tai eri tavalla. Toinen on se, että me ylidramatisoidaan nykyhetki, joka on siis se pelko siitä, että asiat ei järjesty. Ja silloin kun me tehdään nämä kaksi virhettä, niin tapahtuu se kolmas. Se on se, että me aliarvioidaan se tulevaisuus. Asiat järjestyy sitä kautta, että satat otteen niistä. Yrität parhaas mukaan järjestää, koska kukaan muu ei sitä sun puolesta järjestä. Jos mä annan enemmän sellaisen optimistisen kirjasuosituksen, niin kaksi kirjailijaa, joita mä lukisin, missä näkee, miten maailmankehitys kuitenkin menee koko ajan parempaan suuntaan. Yksi on Hans Rosling, edesmennyt ruotsalainen epidemiologi, Factfulness. Ja toinen on Steven Pinker, Enlightenment Now. Ne antaa sulle sellaisen järjestäytyneen toivon kipinän. Testaa niitä. Realistinen vaihtoehto on sitten Václav Smille, How the World Really Works, joka on ehdottoman suositeltava ilmasto- ja energiakysymyksistä. Niin, mä jotenkin ajattelen sillä lailla, että kyllähän niin kuin isossa kuvassa kuitenkin me ollaan menty globaalisti kohti parempaa. Et jos katsotaan, me ollaan asetettu kestävän kehityksen tavoitteet, Agenda 2030, niin oikeastaan ennen koronaa me mentiin aika määrätietoisesti eteenpäin niiden tavoitteiden saavuttamisessa. Nyt valitettavasti ollaan otettu takapakkia. Ja sen takia ehkä mulle kaikista eniten niin kuin poliittisena päätöksentekijänä luo toivoa nuoret. Et mä oon viimeiset 4 vuotta kiertänyt näitä globaalin etelän maita. Ja maita, joissa selkeästi nuoret on yhteiskunnan enemmistö. Afrikassahan elää 1300 miljoonaa ihmistä ja yli 60% heistä on alle 25-vuotiaita nuoria. Mä oon käynyt maissa, joissa puolet väestöstä on alle 15-vuotiaita lapsia ja nuoria. Kun sä näet niiden ihmisten niin kuin nälän muuttaa omaa yhteiskuntaa ja mennä elämässä eteenpäin, niin se antaa ainakin mulle itselleni toivoa. Eli se tekeminen luo toivoa. Se, että me voidaan niin kuin pienillä asioillakin muuttaa meidän omaa yhteisöä, itse kukin meistä omassa toiminnassa, mutta totta kai me poliittisena päätöksentekijöinä, niin se ainakin mulle antaa toivoa. Ja horisontissa on se kestävän kehityksen agenda 2030, jota kohti meidän pitää kulkea. Joo, toivoa tässä ajassa. Tietenkin moni asia on mennyt vähän huonoon suuntaan, että yksi sukupolvi, kaksi sukupolvea eurooppalaisia poliitikkoja epäonnistui Venäjän pitämisessä aisoissa, ja tuota ei saisi nytten toistaa tuota epäonnistumista, eli nyt täytyy niin kuin turvautua uudenlaiseen viisauteen, ja sen täytyy perustua strategiseen, realistiseen, pitkäjänteiseen ajatteluun. Me Euroopassa ollaan niin hyviä julistuksenomaisissa, hienoissa, isoissa, ylevissä ajatuksissa ja julistuksissa, joita me kerrotaan vaikka siitä, että Ukrainan tuki jatkuu Hamaan tappiin saakka ja 2 vuotta myöhemmin se joko rakoilee. Eli arvot on tekoja ja ne teot on osa strategista suunnitelmaa ja se luo meille toivoa, kun me saamme tehdä työtä jonkun päämäärän eteen, jonka me näemme niin kuin horisontissa. Ja Suomessa tätä tarvitaan. Tuntuu siltä, että me ollaan vähän vaivuttu semmoiseen passiivis-aggressiiviseen aikaan. Meiltä puuttuu se päämäärä, ne arvoteot, me puhumme vaan tyhjiä. Ja siitä on sitten seurannut
koulukiusaamista, työpaikkakiusaamista ja ehkä tämmöistä yhteiskuntakiusaamista. Haluamme olla toistamme kurkuilla, koska meiltä puuttuu se jaettu ja yhteinen. Nyt sitä on vähän löytymässä, koska meillä on maanpuolustustahto 85%. Meillä on todella korkeat lukemat, kun puhutaan tietyistä asioista, niistä Suomen historiallisen kokemuksen perustoista. Sieltä löytyy ja sieltä ammentamalta näen paljonkin toivoa. Oli sitten uhkana ilmasto, se muutos ja, tai sitten idän isot valtiot. Kiitos Sitpilä Halla-aho. Kiitoksia. Vierustoverini Pekan tavoin hakisin tarvittaessa optimismia historiasta. Ihmiskunta on selviytynyt jääkausista ja mustasta surmasta ja maailmansodista. Silloin kun itse olin nuori, niin maailman piti loppua otsonikatoon ja ydinsotaan. Jotenkin näistä kaikista on selvitty ja koska muutkin ovat siteeranneet viisaita ajattelijoita, niin itse siteeraan Kalle Päätaloa, joka kirjoissaan sanoo usein, että... Seitsemän velistä vai? Kalle Päätalo. Kalle Päätalo. Se on kirjoittanut seitsemän. Hän usein totesi, että ei koskaan niin mene, ettei jotenkin mene. Tulevaisuuden murehtimisessa on se käytännön ongelma tai vaara, että jos me oletamme jotakin tapahtuvan tulevaisuudessa tai oletamme tulevaisuuden olevan tietynlainen, niin se alkaa ohjata meidän toimintaamme. Mutta meidän toimintamme on juuri se, jonka tulosta se tulevaisuus on. Sen sijaan, että yritämme katsella kristallipalloon ja ennustaa tulevia tapahtumia, meidän pitäisi määritellä se, että mitä me tahdomme. Ja sen jälkeen pohtia sitä, että minkälaista reittiä sinne pääsee, minne me tahdomme, ja sitten ryhtyä tekemään kaikkemme sen eteen, että me pääsisimme sinne. Hyvä, kiitos. Itse asiassa ennen toista yleisökysymystä voisimme katsoa tähän väliin insertin, joka on eilen kuvattu täällä Tampereella. Aamulehti kävi kysymässä tamperelaisilta tuolla tuulessa ja tuiskussa, mikä on presidentin tärkein tehtävä nykypäivänä? Saadaanko insertti? Mikä on mielestäsi presidentin tärkein tehtävä nykypäivänä? Edustaa Suomea ja kansalaisten mielipidettä. No varmaan toimia kansan yhdistäjänä ja sitten myöskin ulkopolitiikan tai kansainvälisten suhteiden edustajana. Että tuossa on varmaan ne päällimmäiset jutut. Hyvä edustaja Suomelle. No kyllä siis lähdetään siitä, että edustaminen, mutta totta kai suhteet muihin maihin ja tämmöinen niin kuin yleis, että hänellä pitää olla todella monenlaista tietoa ja hyväksyä hyvin paljon erilaisia ihmisiä, että se ei ole ihan semmoinen mun mielestä, että voi vastata yhdellä niin kuin pelkästään kriteerillä siihen, että hänellä pitää olla paljon ulkopoliittista, mutta myös totta kai sisäpoliittista sinänsä, että hän ymmärtää tätä kokonaisuutta. Ulkopolitiikasta huolehtiminen. Hän pitää meidän turvallisuudesta huolen, eli ulkopoliittinen tehtävä ja sitten myöskin se, että hän olisi kansaa yhdistävä tekijä. No kyllä se on varmaan toi ulkomaille viestintä, eli vähän semmoinen mainoshenkilö ulkomaille, niin kuin Niinistö toimi hyvin näistä USA-asioista ja näistä, että semmoinen, miten se nyt kutsuu, mannekin ulkomaille, että eihän se sisäpolitiikkaa niinkään johda, että ulkomaille se näkyvä kasvo, se on hyvä sanonta, joo. Kaitsee hallitusta. Pitää ainakin Suomi ainakin pystyssä ja kaikki tämmöiset. No kyllä se on Suomen eduista huolehtiminen niin kuin kaikilla tavoin. Katsoo vähän eduskunnan perää ja tällä hetkellä myös vähän tätä ulkopoliittista tilannetta haistella ja siihen tarvittaessa ottaa kantaa. No, tässä hetkessä ja tilanteessa ehdottomasti arvojohtajuus. Kyllä se on tämä ulkopolitiikan ja ulkosuhteiden hoito. Kyllähän se on ulkopolitiikka ihan varmasti. Mikäköhän olisi kaikista tärkeä tehtävä? No varmaan se on just se, että näyttää niinku muulle maailmalle, niinku ei suomalaisille, semmoiselta hyvältä ja järkevältä tyypiltä ja on semmoiset oikeanlaiset arvot niinku muualle. Että se näyttäisi periaatteessa koko Suomen arvot niinku muulle maailmalle. Niin ehkä se mun mielestä. Olla Suomen kasvot ulkomaille. No kyllähän se on semmoinen niin kuin että se saisi tätä kansaa vedettyä yhteen, että ainakaan tämä eriarvoisuus ei ihan hirveästi lisääntyisi. Puolueella ei ole väliä. Ja ajatuksia tamperelaisilla. Käydään ihan pikakierros. Oliko siellä jotain yllättävää? Aloittaako vaikka Mika Aalto? Ei, ne on samoja, mitä tuolla
kun kiertää Suomea, mitä meidän kansa ajattelee asioista. Ja tuohon voisi lisätä, että tutkimustenkin mukaan niin parhaita presidenttejä maalleen on sellaiset ihmiset, jotka tietää maan suunnan, tuntee sen kansan, näkee, mitkä sen menestyksen rahkeet on. Ja sitten vielä, että on sitä historiallista viisautta, asetella asioita perspektiiviin, ymmärtää se, että mitä tässä ajassa tarvitaan. No ehkä se oli yllättävä tämä kansakunnan manne kiinni. Että no ei mun mielestä. Toki monissa kyselyissä kyllähän tämä nousee esille, että presidentti on myöskin keulakuva ja edustaa Suomea maailmalla. Ja sen takia tietenkin on tärkeää, että presidentillä on verkostot ja hän tuntee presidenttejä, kansainvälisten järjestöjen johtajia ja eri toimijoita. Mutta mun mielestä toi, mua ehkä henkilökohtaisesti puhututti eniten toi viimeinen ton miehen kommentti siitä, että huolehtii siitä, ettei eriarvoisuus Suomessa kasvaa. Et se on jotenkin mulle ainakin tärkeää, että jokainen kokee kuuluvansa tähän yhteiskuntaan ja tämä yhteiskunta koetaan myöskin puolustamisen arvoiseksi ja se on myöskin tasavallan presidentin tärkeä tehtävä sen ulkopolitiikan johtamisen ohella. Joo, ei tuossa siis tamperelaiset on selkeästi fiksuja. Tuossa on, niin kun tuli ne kaikki peruspointit, mitä tasavallan presidentin perustehtävään käytännössä kuuluu. Ulkopolitiikka, turvallisuus ja arvojohtajuus. Itseäni lämmitti erityisesti se, että kaksi henkilöä käytti minun vaalislogaania yhdistävä tekijä. Joo, tuossa oli parissa puheenvuorossa oli vähän tällainen henki, että eduskunnankin perään pitäisi presidentti ruveta katsomaan. Että ehkä siinä jollakin tavalla Kekkosen myllykirjeajat kävi mielessä tai jotain vastaavaa. No, ehkä se ei ole kuitenkaan niitä presidentin keskeisiä tehtäviä, vaikka varmasti siinä arvokeskustelussa voi monenlaisia asioita nostaa esille. Mutta kyllä mä sanoisin, että tuossa oli juuri tämä yhdistävä tekijä. Yhdistävä toimija, joka nimenomaan pyrkii siihen, että erilaiset ihmisryhmät suomalaisessa yhteiskunnassa kokisivat, että he ovat osa tätä yhteiskuntaa ja että meillä olisi tarpeeksi paljon niitä yhdistäviä arvoja myöskin, koska sieltä sitten syntyy nimenomaisesti se luottamuksen ilmapiiri ja se on taas puolestaan se yhteiskunnan liima, joka pitää meitä yhdessä, että kyllä erittäin hyviä tärkeitä nostoja. Eihän tuosta voi muuta sanoa kuin, että kyllä kansa tietää, kyllä manse tietää. Eli hyvin samankaltaisia asioita nousi esiin kuin vaalitilaisuuksissa muuallakin Suomessa. Ja sitä voi ehkä nostaa kolme tehtävää. Ensimmäinen on se, että ulkopolitiikkaa pitää johtaa viisasti ja vakaalla kädellä. Toinen, mikä tuli esiin näissä puheenvuoroissa, oli arjen turvallisuus. Se, että huolehditaan suomalaisten työstä ja toimeentulosta ja myöskin kriisin kestävyydestä, se, että on leipää ja lämpöä omassa takaa kaikissa eriasteisissa kriisitilanteissa. Ja kolmas on sitten tämä arvojohtajan kansakunnan unilukkarin tehtävä. Kyllähän presidentin odotetaan puolustavan Suomen tasavallan arvoja, ihmisarvoa, yhdenvertaisuutta, demokratiaa, oikeusvaltiota ja siltä pohjalta rakentavan kansallista eheyttä ja toimimaan kokoavana voimana, yhdistävänä tekijänä. Ja tältä osin mä sanoisin, että presidentin yksi keskeinen tehtävä tulee olemaan se, joka tuli esimerkiksi kun käyn Itäkeskuksessa maahanmuuttajatilaisuuksissa vastaavissa, niin Suomi tulee olemaan 10-20 vuoden päästä tai jo 5 vuoden päästä paljon monimuotoisempi yhteiskunta kuin tänä päivänä. Ja presidentin yksi tärkeä tehtävä on sanoittaa sitä, että miten me rakennetaan hyvää monimuotoista yhteiskuntaa tulevaisuuden Suomea, johon kaikki myöskin ensimmäisen sukupolven suomalaiset kokevat kuuluvansa. Harkimo. No, tämä jo tämmöinen lyhyt kysely antoi jo kuvan siitä, että ihmisillä on erinäköisiä mielipiteitä tästä asiasta. Ja mun mielestä on niin kuin kauhean tärkeää, että me kuunnellaan ihmisiä. Ja me kuunnellaan niitä ja tiedetään, mitä suomalaiset ajattelee yleensä, kun tehdään päätöksiä, kun tehdään erilaisia asioita Suomelle. Niin mulle on ainakin tärkeää, että mä tiedän, mitä ihmiset ajattelee. Mä uskon, että meidän tämänhetkinen tasavallan presidentti on aika hyvin ollut hajulla siitä, mitä ihmiset ajattelee ja perustanut myös päätöksiään ja ajatuksiaan siihen, että Suomen kansa on tyytyväinen. Että se on niin kuin se ykkösjuttu,
koska Suomen kansallehan tätä työtä tehdään, ja jos Suomen kansa ei ole tyytyväinen, niin presidentin on paljon vaikeampi toimia. Siksi heiltä kannattaa myös kysyä asioita. Kaksi lyhyttä huomiota. Ensimmäinen on se, että mielenkiintoista, mitä vahvasti tässä monissa puheenvuoroissa nousi huoli eriarvoisuuden kasvusta. Eli tismalleen samasta aiheesta, mistä itse tässä edellisellä kierroksella puhuin, jossa kannan suurta huolta. Toinen on se, että aika paljon tässä puhuttiin niin kuin kasvoista ja edustamisesta, ja siitä tulee ehkä helposti pikkasen niin kuin passiivinenkin kuva. Ymmärrettävää ehkä siinä mielessä, että se ulkopoliittinen vaikuttamistyö, mitä presidentti tekee, niin ei ehkä samalla tavalla näkyvää kuin se poliittinen työ, mitä eduskunnassa tehdään, hallitus ja näin, mutta on ulkopolitiikkaa myöskin jotain, joka vaatii aktiivisuutta, aktiivista työtä Suomelle, sen pohtimista, miten me Suomena haluamme olla kokoamme suurempi ihmisoikeuskysymyksissä, KV-oikeuden kunnioittamisessa, ilmastotyössä, miten me haluamme edesauttaa sen pysyvän tulitauon aikaisemmiseksi Gaasaan, miten me haluamme edesauttaa kestäviä ratkaisuja Ukrainan osalta, pitää huolta siitä, että Euroopan tuki Ukrainassa säilyisi vahvana. Eli on hyvä myös painottaa sitä varsinaista niin kuin presidentin toimenkuvaa ja mitä se ulkopoliittinen vaikuttamistyö todellisuudessa on. Joo, Haavisto. Tuossa filminpätkissä minusta tuli hyvin esiin tämmöinen toivomus yhteisestä Suomesta näin vaalisloganeista puheen ollen. Ja itse olen ajatellut, että presidentin pitää olla vähän aikaansa edellä. Hänen pitää nähdä vähän pidemmälle tulevaisuuteen, hänen pitää nähdä vähän kulman taakse uusia tulevia asioita, ja käydä niistä keskustelua, mutta ei voi olla presidentti, joka vain kuuntelee kansaa, koska presidentillä on ehkä kaikista henkilöistä parhaat tiedot, mitä kansainvälisessä politiikassa tapahtuu, mitä on meneillään, mitä tapahtuu hiljaisessa diplomatiassa, kun puhutaan vaikka rauhanprosesseista, ja presidentin täytyy viedä junaa eteenpäin tässä mielessä, että hän ei voi vain jäädä odottelemaan ja kuuntelemaan. Hänelle tulee erittäin suuri vastuu kehityksestä juuri sen tietomäärän kautta, jota hän saa eri linkkejä pitkin. Eli katsoa kulman taakse, nähdä mitä on tulevaisuudessa, olla vähän aikaansa edellä. Sä et kuuntele ketään. No presidentillä, niin kuin näistä vastauksistakin kävi ilmi, on yhtäältä ne selkeästi lakiin kirjatut tehtävänsä, joissa suoriutumista on helpompi arvioida ulkopolitiikan johtajana ja mannekiinina, kuten yksi haastateltavista sanoi. Mutta mitä tulee niihin ei-lakiin kirjattuihin rooleihin ylimpänä kansalaiskeskustelijana ja arvojohtajana, niin kyllä jokainen presidentti on tehnyt siitä toimestaan enemmän tai vähemmän itsensä näköisen. Ja kunkin onnistumisia on sitten voitu arvioida, tai sanotaan, ne eivät ole olleet helposti ennakoitavissa. Et kullakin on ollut omat vahvuusalueensa, ja on tietysti hyvä, että tasavallan presidentti pitäytyy mieluummin niillä omilla vahvuusalueillaan kuin jossain muualla. Minun mielestäni Pekka piti tässä oikein hyvän puheenvuoron siitä, että tasavallan presidentti ei voi hoitaa tehtäväänsä populistisesti kuunnellen sitä, mitä mieltä kansa milläkin hetkellä on. Hänet on valittu siihen tehtävään ja hänelle on valinnan yhteydessä annettu vastuu yrittää katsella hiukan sinne kulman taakse tulevaisuuteen, haistella ja kuunnella hiljaisia signaaleja, pyrkiä tunnistamaan, torjumaan, ehkäisemään, ratkaisemaan kansalaisten hyvinvointien tulevaisuudessa kohdistuvia vaaroja ja ongelmia. Kiitos. Kiitokset. Meillä on enää muutama minuutti aikaa, mutta näin kun ollaan Tampereen yliopistolla, niin annetaan isännälle viimeinen kysymysvuoro, eli seuraavan yleisökysymyksen meille esittää Tampereen yliopiston rehtori Keijo Hämäläinen. Ole hyvä, Keijo. Ensinnäkin tervetuloa Tampereen yliopistolle ja tiedon lähteelle, ja hieno jatkaa näistä kahdesta viimeistä puheenvuorosta, jos tuli erille, että edämme tietoyhteiskuntaa, tietoa on saatavilla ja presidentti on todennäköisesti parhaiten informoitu henkilö tässä ja tietoa on monenlaista. Ja kysymys tavallaan on, että hyödynnämmekö Suomessa ja presidenttiinstituutiona tutkittua ja tavallaan laaja-alaisesti tiedeyhteisön osaamista eri sektoreilla. Ja ennen kaikkea sitä, että ei kriisien keskellä, kun meillä tulee pandemia vai sota, vaan juuri niin kuin ennakoiden katsoen heikkoa signaalia, joka niin kuin kumpuaa täältä niin kuin tuhansista tutkijoista, että menee. Ja mä uskon, että tämä yleisössä meillä on paljon niitä tutkijoita, jotka palaa halusta tuoda tätä.
Ja konkreettisesti maailmalta löytyy eri malleja, joilla systeemisesti luodaan rakenne, että presidentti saa tietoa jatkuvasti sitä, niin onko teillä ajatuksia, miten te edistäisitte konkreettisesti luoda rakenteet, jossa tiedeyhteisön tieto saadaan presidentin päätöksenteon avuksi? Kiitos. Aloitetaan vaikka sieltä Halla-ahosta tällä kertaa. No, minulla ei ihan konkreettista vastausta eikä lupausta ole tuohon kysymykseen tai pyyntöön, mutta minun mielestäni pieni ongelma on siinä, että kun nykyään kaikki kannattavat tietoa, tutkittuun tietoon perustuvaa päätöksentekoa, mutta tutkittu tieto ymmärretään usein väärin. Ei oikein hahmoteta sitä, että tiedon tieteellisyys riippuu metodeista, jolla se on tuotettu. Onko se verifioitavaa, falsifioitavaa tietoa? Tutkittu tieto ei tarjoa politiikkaohjeita, se ei tee arvovalintoja. Ja tieteellisin metodein voidaan saman datan pohjalta päätyä erilaisiin johtopäätöksiin. Ja tämä on itse asiassa täysin tavallista kaikilla tieteen aloilla. Mutta poliitikoilla tuntuu usein olevan sellainen ajatus, että tiede tarjoaa yhteiskunnallisiin pulmiin tai arvovalintatilanteisiin valmiita vastauksia ja että on olemassa oikeita ja vääriä politiikkoja, jotka voidaan tällä tavoin perustella ikään kuin tieteellisin argumentein. Kiitos, Haavisto. Minusta on tärkeää, että poliittisen päätöksenteon takana nimenomaan ulkopolitiikassa käydään läpi erilaisia skenaarioita. Olemme juuri lukeneet Bild-lehdessä vuodettua saksalaista skenaariota Suwalkin käytävästä, mitä siellä voi tapahtua. Ja tämä on aika normaalia, että mietitään erilaisia turvallisuusuhkia ja käydään näitä huonojakin skenaarioita läpi. Suomessa on käyty erilaisia Venäjä-skenaarioita. Ehkä kaikki on ollut liiankin optimistisia nykytilanteeseen nähden, mutta on ollut tärkeää, että on ollut näitä skenaarioita. Samaten ilmastonmuutoksesta voidaan miettiä näitä erilaisia skenaarioita, mitä pitää tehdä nyt, jotta joltain pahalta tulevaisuudelta vältyttäisiin. Ja tasavallan presidenttinä tietysti käyttäisiin tässä tutkijoita, tiedemiehiä pyöreän pöydän keskusteluihin, tapaamisiin, jossa käytäisiin näitä skenaarioita lävitse ja hyvin monialaisesti, koska yhteiskuntaan vaikuttaa niin monet kysymykset. Joo, mä ehdottomasti sitoutuisin siihen, että olisi säännöllistä vuoropuhelua. En tiedä, tarviiko se rakenne olla niin kuin sen tiukempi, mutta siis säännöllistä vuoropuhelua tieteentekijöiden kanssa. Kysymykset, kriisit aina vaihtuvat ja siksi pitää myöskin olla hyvät yhteydet niin kuin siihen laajan tutkimuskenttään, joka sitä työtä tekee. Koin ministerinä, opetusministerinä ollessen erittäin hyödylliseksi sen, että oli tiiviitä yhteyksiä kasvatustieteellisiin tiedekuntiin, oli niin kuin mahdollisuuksia käydä puhumassa eri seminaareissa esimerkiksi ja näin, koska varsinkin politiikka eduskunnassa on hyvin etujärjestöpainotteista. Siinä kuullaan hirvittävän paljon erilaisia niin kuin etujärjestöjä, niillä on totta kai niin kuin oma roolinsa pelattavana, mutta siinä käy helposti niin, että tieteen tekijöiden ja tieteen rooli jää aika pieneksi. Ja kyllä mä nyt vähän kuitenkin haastaisin Halla-ahoa siinä, että kyllä ne päättäjät, jotka ymmärtävät tutkittua tietoa, myöskin ymmärtävät sen, että jos me puhumme arvovalinnoista, niin sitä vartenhan me valitsemme päättäjiä, eikö vain? Et meidän niin kuin vastuuhan on tehdä arvovalintoja, ottaa kantaa siihen kysymyksissä, jossa keneltä otetaan, keneltä annetaan tyyppisissä kysymyksissä, niin toimia niin kuin niiden arvojen mukaan, mitä meillä on. Mutta se, mikä tutkittu tieto kertoo meillehän, on se, että mitä eri vaihtoehdoista esimerkiksi seuraa. Saadaan tietoa erilaisten päätösten, erilaisten yhteiskunnallisten reformien mahdollisista seurauksista, toimivuudesta, toimimattomuudesta tiettyihin päämäärin nähden. Saadaan skenaarion tietoja, jotka on erittäin arvokkaita myöskin päätöksentekijöiden työssä. Eli tämähän on se, mihin me tarvitsemme niin kuin koko ajan meidän päivittäisessä työssä tutkittua tietoa, jossa meidän pitäisi ymmärtää, että myös tiede on huoltovarmuus- ja turvallisuuskysymys. Ja Harkimo. Joo, mä istun 5 vuotta eduskunnassa tulevaisuusvaliokunnassa, joka Suomen eduskunta oli ensimmäinen melkein, jossa tuli tämmöinen valiokunta kuin tulevaisuus. Valiokunta ja siellä käsitellään asioita, kaikkia asioita, esimerkiksi avaruustekoäly, talous ja kaikkea. Ja yritetään siellä katsoa tulevaisuuteen. Ja se on mun mielestä yksi, vaikka se ei ole kauhean arvostettu valiokunta, koska siellä ei tehdä päätöksiä, niin siellä saa kauhean paljon tietoa tulevaisuudesta ja niistä asioista, miten me katsotaan tulevaisuutta. Ja siellä kuunnellaan asiantuntijoita tulevaisuudessa. Ja myös presidentti käy läpi sen, mitä tulevaisuusvaliokunta tekee. Että se on mun mielestä antanut mulle tosi paljon.
Kyllä presidentin tulee kuunnella ja seurata tiedettä ja tutkimusta hyvin laajalla kirjolla ja myöskin niin, että kuuntelee tutkijayhteisöä vallaan niin, että eri tutkimussuuntaukset pääsevät esille. Meidän pitää välttää sellainen liian siiloutunut ajattelu, mistä meillä on kokemusta aikaisemmilta vuosikymmeniltä myöskin ulkopolitiikan kentältä, joka ei salli tavallaan erilaisten äänien kuulumista, joka ehkä sitten vaikutti siihen, että Suomessakaan esimerkiksi ei riittävän ajoissa kyetty näkemään NATO-jäsenyyden merkitystä meidän kansalliselle turvallisuudellemme. Eli me tarvitsemme vahvaa tutkijayhteisöä. Meillähän on vahvoja yliopistoja, on vahvoja tutkimuslaitoksia, ulkopoliittinen instituutti ulkopolitiikan kentällä, monia taloustutkimuslaitoksia, ilmatieteen laitos ilmastoasioiden tutkimuksessa, monet muutkin. Eli on tärkeää, että presidentti osaltaan tukee tiedettä ja tutkimusta myös sillä, että hän painottaa tiede- ja tutkimuspohjaisen, tieto- ja tutkimusperäisen päätöksenteon merkitystä ja kuuntelee tosiaankin erilaisia tutkimussuuntauksia. In science we trust, se on hyvä periaate tässä. Kiitän vielä Tampereen yliopistoa tämän tilaisuuden järjestämisestä, erityisesti senkin takia, että vaimoni on näissä Tampereen maisteri jästitieteiden puolelta, siis yhteiskuntatieteellisestä, ja olen itse suorittanut täällä kesäyliopistossa kansantaloustieteen peruskurssi, vanha aprobaattorin. Sain sillä vuoden yliopiston kurssia Yhdysvalloissa, hyppäsin toiselle vuodelle suoraan. Ja tästä seuraa se, että jos teillä on arvostelua Suomen Pankin toimintaa tai Euroopan keskuspankin rahapolitiikkaa kohtaan, niin syyttäkää vaan Tampereen yliopistoon. Nyt joudun vähän hoputtamaan, ei mennä enää omiin opiskeluhistorioihin. No niin, jos mennään tälle linjalle, niin tyttäreni opiskelee tällä hetkellä täällä Tampereen yliopistossa, jos siitä saa lisäpointseja. Mutta kyllä mä näen tosi tärkeänä, että esimerkiksi tällä hetkellä meillä istuva tasavallan presidentti, niin hän järjestää Kultaranta-keskustelun, ei ole varsinaisesti mitään tiedefoorumia, mutta siellä on ollut mahdollisuus kuulla myöskin sitten tieteen edustajia. Ja esimerkiksi muistan Bengt Holmströmin puheenvuoroja takavuosilta, Petteri Taalas on ollut puhumassa, monia suomalaisia näkyviä tieteentekijöitä, joiden puheenvuorot on tuonut niin kuin siihen keskusteluun aina niin kuin sen tiedeyhteisön näkemyksen ja pidän sitä erittäin arvokkaana. Meillä tässä kollegat on hyvin kertonut siitä, että millä tavalla esimerkiksi eduskunnalla on mahdollisuus tulevaisuusvaliokunnan tai vaikkapa esimerkiksi erilaisten selontekojen taustassa kuulla tiedeyhteisöä. Ja samalla tavalla, jos ajatellaan hallitus tällä hetkellä tiede- ja tutkimusneuvoston pöydän ääressä, itsekin siinä istun, niin meillä on mahdollisuus olla jatkuvasti yhteyksissä tiedeyhteisöön. Ja uskoisin, että tiedeyhteisö, jos tasavallan presidentti kutsuu pyöreän pöytään, niin varmaankin sieltä on ihan halukkaita tulemaan siihen keskusteluun. Että kyllä suomalaisessa yhteiskunnassa niin minun mielestä tiedeyhteisö ja toisaalta päättäjät niin on hyvin luontevat tavat löydetty tehdä yhteistyötä. Ehkä kaksi pointtia. Ensimmäinen on se, että mä oon aina uskonut vahvasti teorian ja käytännön yhteistyöhön ulkopolitiikassa, erityisesti kansainvälisessä politiikassa, ja on siinä mielessä kiitollinen, että on saanut tehdä molempia, siis väitellyt kansainvälisestä politiikasta, nyt ollut 4 vuotta Firenzessä yliopistossa töissä, mutta sitten saanut sen käytännönläheisen kontaktin. Eli mä ammennan ainakin omasta ajattelustani aika paljon akateemisista artikkeleista, ja se auttaa niin kuin ajattelemaan eri tavalla. Mutta se toinen pointti on se, että se, minkä presidentti tai ehkä poliitikko voi akateemisesta maailmasta oppia, on tapa, metodi, kuten Jussi sanoi, päästä siihen lopputulokseen. Eli sehän syntyy yleensä kokeilujen ja virheiden kautta. Ja niistä virheistä sitten päästään johonkin johtopäätökseen. Ainoa ongelma siinä presidentin virassa on se, että sä et voi hirveän monta virhettä tehdä. Mutta sen takia sulla pitää olla se kehikko ja käytännönläheisyys siihen ajatteluun, jota kautta sä pääset sit siihen lopputulokseen. Eli mä näen tämän interaktion akateemisen maailman ja käytännön maailman välillä niin todella tärkeänä, varsinkin tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa. Molempia pitää ymmärtää. Mä oon sanonut silleen leikkisästi, että mä haluaisin olla kohtaamisten presidentti. Ja se tarkoittaa sitä, että haluaisin tehdä
maakuntamatkoja, niin kuin Martti Ahtisaari aikoinaan teki, mutta järjestää myös täällä maakunnissa presidenttifoorumia eri teemoista, eli kutsua keskusteluun erillä lailla ajattelevia ihmisiä eri taustoista. Ja tähän tietenkin liittyy myöskin vahvasti koulutusorganisaatiot, mutta myöskin tiedeyhteisö, myös kansalaisjärjestöt. Haluaisin myös vierailla paljon oppilaitoksissa ja sitä kautta niin kuin saada niitä kohtaamisia ja olla todella kansanpulssilla, mutta saada myöskin uudenlaisia ajatuksia ja näkemyksiä. Ja kyllä mä ajattelen myös niin, että tasavallan presidenttinä, vaikka hän tietenkin nojaa hyvin paljon niin kuin virkakunnan antamaa informaatioon, eli ulkoministeriön, puolustusministeriön, puolustusvoimien antamaa informaatioon, niin on tärkeää, että hänen ympärillä on myöskin henkilöitä tiedeyhteisöstä, joiden kanssa sparrata asioita. Kun me jokainen tiedetään, että valta turmelee ihmistä, niin se suurin virhe, mitä presidentti voi tehdä, jota me nähdään tuossa itänaapurissa, on se, että hän eristää itsensä. Ja siitä syystä mun mielestä semmoinen niin kuin tiivis vuoropuhelu myöskin ihmisten kanssa, jotka uskaltaa haastaa hänen ajattelua ja tuo niitä erilaisia näkemyksiä, niin on tosi tärkeää. Joo, no Tampere tausta sen verran, että taidan olla ainoa ehdokas, joka ei ehdottanut pääkaupungin siirtoa tänne. Eiköhän se Tampereen keskustelu ole ohitse. No, olen myös ulkopoliittisen instituutin johtaja. Olen ollut siellä kiintiössä tai keskeisessä paikassa tarkkailemassa tätä rehtorin peräänkuuluttamaa vuorovaikutusta. Siinä keskeistä on se, että ulkopolitiikka on pikkusen tulenarkaa aina pienessä maassa, ja siihen kohdistuu tiettyjä paineita. Ulkopoliittisen instituutin raportti 2017, yksi lause, jossa sanottiin, että lähivuosina Venäjä saattaa olla sotaisa. Hirvettävä myrsky repesi siitä, että onko tuo sopivaa, kohtuullista. Tutkimuksen vapautta pitää presidentti erityisesti varjella, ja myös sitä, että tutkijat saa puhua totuutta vallalla, olla kriittisiä suhteessa siihen. Sitä kautta me opitaan asioita ja sitä kautta presidenttikin saattaa havahtua, että on olemassa ratkaisumalla, jotka olisivat ehkä parempia kuin mitä hän itse lähipiirissään on pohdiskellut. Eli tässä pitää olla niin kuin silmästä silmään, nähdä asiat hyvin, olla vuorovaikutuksessa. Ja vielä tuohon päälle yksi asia, se on se, että tutkijat, opiskelijat, pysykää relevantteina. Seuratkaa yhteiskunnallista kehitystä, siinä olevia puheenaiheita. Olkaa kytköksissä niihin teemoihin ja tehkää tutkimusta, joka ruokkii sitä demokratiaa kriittisesti tai positiivisesti sitä rakentaa. Aina mennään eteenpäin yksi millimetri kerrallaan. Siinäkin on sitä toivoa taas, että päästään kohti sitä viisautta. Hyvä. Kiitokset. Tässä oli Aamulehden presidentinvaalitentti. Ja kiitos kaikki. Vielä sanoisin sen, että toivottavasti kaikki ovat viihtyneet ja menkähän nyt sitten vielä tuonne Aamulehden verkkosivuille katsomaan sieltä vaalikoneesta, että kuka heistä on teille se oikea ehdokas.